Mun nimi on muttakin Khan ja sä katsot Khan Visionia. Tänään meillä on vieraana Tatu. Tatu on näyttelijä ja vähän keskustellaan Tatun kanssa, että miten on päätynyt näyttelijäksi ja millaisia kokemuksia ylipäätänsä näyttelyuralla on saanut. Ja ihmis kuuntelee, että tää on tosi mielenkiintoinen. Hyvät kuuntelijat, meillä on tänään Tatu Sinisala. Mitä äijä? Hei! Tää on hyvä! Siis pitäisikö mun katsoa niinku tonne vai sua? No sä voit katsoa minne sä haluat. Tää on vapaa maailma. Täällä. Just näin. mä oon tosi kikseissä ja mä oon hikoinen, tää oli ihan hullu. Ensinnäkin nähdään tietysti vanha kollega, luokkakaveri. Ja sitten kun on päässyt aina näkee sua välillä tuolla, mitä noit kutsutaan mainostauluissa ja tollasissa jutuissa. Tatu on tosiaan näyttelijä, jos te ette tiedä. Ja tänään mä halusin vähän keskustella, miten sä päädyit tai mitä kaikkea tässä on tapahtunut. Iso osa niin kuin Khan Visioni on just sitä, että tää on vähän niin kuin lähtenyt siitä, että mä oon etsinyt itteeni. Ja. Mikä on se asia, mitä mä haluan tehdä, mistä mä nautin ja mikä on se asia, missä mä voin tuoda niin kuin lisäarvoa niin sanotusti. Mm. Ja sit ei ole mun mielestä yksi kauneimpia asioita on nähdä ihmisiä, jotka on löytänyt niin kuin oman juttunsa, vaikka se ei olisi vieläkään ehkä semmoinen lopullinen juttu, mutta että ne on löytänyt jotain, mistä ne on kiinnostuneet ja ne puhuu siitä, niin se passion, se intohimo siinä on mun mielestä niin kuin tosi siistiä ihmisissä ja se on ehkä niin sanotusti elämän suola tai tällainen. Mm. Tervetuloa ja kiitos, että tulit. Oli sika kiva tulla. Kiitos, kun kutsuit. Pitkästä aikaa. Pitkästä me ollaan nähty. Silloin, kun me oltiin varmaan lukiossa. Niin, silloin totta. Silloin sä asuit vielä niin kuin Myllyporossa, mäkin asuin siellä. Me ei oltu samassa lukiossa kyllä. Ei ollut, mutta niin kuin bussimatkoissa. Silloin me nähtiin. Ja mä muistan vielä, kun sä olet silleen, että hei, tuutko tuohon teatterinäytökseen ja tälleen. Mä oon päässyt siihen tulemaan silleen, vitsi, olisi kyllä siistiä. Ai. Joo. Ja teetkö vieläkin teattereita? No se oli sitä aikaa, kun mä pääsin tavallaan siihen, tai niin kuin sanotaan, teatterikärpäinen puraisi. Mä sain aika hyvää palautetta lukiossa, että ehkä toi näytteleminen voisi olla niin kuin sun homma. Ja sitten kun puhuit tosta, että ihmiset löytää oman tiensä, niin mä ehkä luulen, että ihmiset löytää sen oman tiensä just sitä kautta, että joku antaa sulle palautetta, niin kuin, että hei, hyvä duuni, tai että hienosti vedetty, että ehkä ei tarvii niinku sanoa, mutta mulle kirjaimellisesti sanottiin, että ehkä toi voisi olla sun juttu. Ja sit kun on nuori, niin tommoset sanat joltain, jota sä ihailet tai sun ihastukselta tai mentoreilta tai ylipäätään vaan mun tapauksessa taisi olla joku tyttö, jolla mä olen ihastunut, ylipäätään naisilta, niin noi viehän niinku elämässä eteenpäin. Eli mitä me opittiin, naiset vie asiat eteenpäin. Mä ne saattaa viedä myös taaksepäin, mutta joo. Riippuu naisesta, riippuu kyllä asiasta, I guess. Mä mietin, että mitkä on ne asiat, mistä me halutaan puhua tässä podcastissa, mutta ennen kuin me mennään niin kuin näyttelemiseen ja ylipäätänsä niin kuin ilmaisutaitoon, niin toi on ehkä semmoinen asia, mistä mä haluan niin kuin puhua kaikista eniten sun. Mutta ennen kuin me mennään siihen, niin mä haluan puhua myös siitä, että kun me oltiin ala-asteella, mehän oltiin ala-asteella saman luokalla. Kyllä. Yläasteella sä et mennyt Myllyporon yläasteeseen tai et käynyt sitä, sä kävit jossain muualla. Joo, mä menin Herttoniemen yhteiskouluun yläasteelle. Okei, mä kävin taas Hertsikan lukioon, niin että mä menin sinne. Totta, joo. Perkele. Mä oltiin just silleen. Joo, mutta se on ihan hyvä vaatia, että se ei silleen, että myllykä yläaste on huono. No okei, mä kommentoin tuohon. Tiedätkö, kaikki valitsee, just näin. Joo, ja siis tiedätkö, me ollaan sitä, mitä me ollaan niiden kokemusten takia. Kyllä. Mutta se on monesti, niin kuin, mitä mä huomaan niin kuin itse, kun asuu Kontulassa, tiedätkö, että se on jotenkin, että ei tämä niin huono paikka asua, huono paikka elää, mutta jotenkin ihmiset, jotka on tehnyt tietynlaisia valintoja, niin ne hengaa taas niin kuin samoissa piireissä ja tälleen, ja sit se on niin kuin surullista, että mä näen, en tiedä, tulisi tuolta Ostarin kautta, siellä on aina kyttäauto, tiedätkö? Siinä on, joo, tosi usein. I don't know what's happening, ja se on vaan vaikea, tiedätkö, että jos sä pienestä lähtien, sulla ei mitään kokemusta, sä et tiedä mitään muuta maailmasta kuin se, missä sä oot ja sun kokemukset. Ja sit jos sä oot väärien ihmisten kanssa, niin se vaikuttaa sun itsetuntoon, sun minäkäsitykseen ja sit, tiedätkö, niin kuin kaikki noin vaikuttaa ja ihmiset päätyy erilaisiin. Mut sit mä sanoisin samalla, että tosi ihmisissä on myös just se mahdollisuus tavallaan viedä sua eteenpäin ja auttaa sua löytämään sun oma tie. Ja sitten täytyy myös muistaa, että jos sä oot tavallaan positiivinen vaikuttaja, niin sä voit myös vaikuttaa niihin ihmisiin sun ympärillä.
Mm, se on totta, se on totta. Ja... Niin kuin sä teet. Ah. Tosi usein. Mä oon huomannut näissä podcasteissa. No kiitos. Just näin. Siis... Tämä on tosi vaikea. Edellisessä niin kuin podcastissa me puhuttiin siitä, että kun joku kehuu sulle päin naamaan, niin se on tosi kiusallinen, mutta niin. Mut mä kiitän ja yritän olla niin kuin sanan arvoinen niin sanotusti. Mut mä haluaisin puhua, tämä meni vähän aiheesta toiseen, mutta mä haluaisin puhua siitä meidän ala-asteessa. Meillä oli jedileikit, tiedätkö, ja tuommoista niin kuin larppaamista tai sellaista niin kuin, niin. Mm. Ja mä veikkaan, että se on myös yksi semmoinen asia, mikä on niin kuin näyttelemistä. Sehän on larppaamista näyttelemistä. Se oli larppaamista, totta. Joo. Oh my god. You have to bring that up. Oh my god. Okay, this was here. Nyt mä lähden menemään. Mä ajattelin, että sä oot, kato, kun mä olin yläasteella ja tietty ikä, niin sit sä katot tosi itseäsi silleen, että vitsit oli noloa hommaa, mutta hei, Star Wars. Mut ei se ole noloa, ei se ole noloa. Siis se, joka väittää tähtiä, sitä on... nolo, niin se ei get out, nimenomaan. Siitä puheen ollen, mitä sä oot mieltä noista uusista, 7, 8, oliko 9 tullut, tai siis niinku kutosen jälkeen? Ai kauhea, no siis... Mä en oo ihan varma, mitä mieltä mä oon itse siitä. Se on mun weak spot oikeesti, tää koko tähteestä homma. Mä oon ollut fani niin pitkään kuin mä muistan. Mä en yleensä oo minkään jutu fani, mutta sen fani mä oon. Ja sitten mulla on semmoinen love and hate relationship tietenkin niihin uusiin niin kuin kaikilla, koska mä oon nähnyt ne ekat 3 joskus, tiedät sä, isä näyttänyt salaa mulle, kun mä oon ollut, en ihan vielä tarpeeksi vanha. No se on niin kuin hieno muisto, mutta sit mä menin katsoa sen ihan uusimman ja mä ajattelin, että tätä tullaan haukkuu, mutta mä suhtaudun vaan siihen silleen, että just gotta love it, niin kuin että mitä elämä tuo eteen, niin mä nyt vaan otan sen vastaan. Ja silleen se on tehty rakkaudesta lajiin kuitenkin, niin sitten ihan oikeasti, jos me ollaan aikuisia ihmisiä ja me nillitetään, että miksi nämä lapsille tehdyt, let's face it, Disney, miksi nämä lapsille tehdyt, niin kuin tiedät sä, uudet elokuvat ei ole semmoisia kuin mä haluan. Siksi, koska sä oot 30-vuotias, että take it easy, anna sen olla sitä, mitä se on nykyään. Mä veikkaan, että se on aika paljon just sitä, koska mä seurasin Narutoa tosi pitkään. Tai mä katsoin sen loppuun, mutta en mä enää jatkanut animea ylipäätänsä sen jälkeen katsomista. Niin... Ei se ole enää sama asia, sit kun on vähän vanhempi. Ei vaan kiinnosta. Kiinnostuksen aiheet on muuttunut. Mutta siis kyllä mun mielestä se on ihan hyvä sarja tai animaatio tai mikä se on. Kyllä. Star Warsiskin silleen, että hei, jos sä haluat jatkaa tarinaa, niin kyllä sun pitää vaan jatkaa. Ja kyllä siinä pitää olla jonkunlainen toisto. Että et sä voi niinku keksiä, ellei... Tai siis, niinku, että hei, en mä tiedä. Toi on super vaikea aihe kyllä, jos tuohon menisi niinku tosi syvälle. Niin, sä voit suuttua, mutta eikö se aina helpompi suuttua asioista ja olla on. Silleen? Niin kuin just sanoin tässä aikaisemmin, niin kun aloitettiin, että muutoshan on aina pelottavaa, mutta ei välttämättä pahasti. Ei, niin, se on totta. Ja ylipäätään se epävarmuus, mitä muutoksen kanssa tulee. Mutta sä olit niitä light side boys, meitä oli dark side boys, tiedätkö? Miten me voidaan istua tässä näin? Mikä siinä jutussa on? Tai siis sanotaan näin, että mä tykkäsin nyt vanhempana, kun mä oon seurannut enemmän Star Warsia, niin kyllä se light side on se juttu. Dark side on vaan niin sekasi se juttu. Ketään ei ole kenenkään friendi. Niin kuin Darksidessa sä katot silleen, että sulla on Sith Lord ja sitten sen apprentice. Niillä on weird relationship. Toinen yrittää tappaa toisen, toinen haluaa kouluttaa siitä, että se tappaa sen. Ja sit sä oot vaan silleen, että okei, this is just madness. Mut se on tosi siistiä, että ne tuo sen kontrastin niin kuin äärimmillään. Tiedätkö, tää on pahuus ja tää on hyllys. Mut sitten niin kuin jos katsoo niitä muita pelejä, mitä on tehty, niin sit siinä onkin silleen, että hei, että ei olekaan aina niin mustavalkoista, että joskus niin kuin jedin tai ne hyviksetkin tekee virhearvioita ja vääriä asioita ja sitten se traumatisoi jotain ihmistä, tiedätkö? Mutta noin hienoja tarinoita ylipäätänsä. Mutta joo, toivoa tuli siitä mieleen. Ja sitten myös lapsuuden muistos. Me käytiin Annan talossa ja sä otit kanssa sen näyttelyhomman, kun jengi teki erilaisia niin kuin progiksia siellä Annan talossa. Jotkut teki jotain kuvausta, jotkut teki leffan. Ja me oltiin siinä teatterihommassa.
Lumiikki ja seitsemän kääpiötä me tehtiin. Muistatko se yhtään? Mä olin se Lumiikki, kun ei ollut ketään tyttöä siellä. Mä en tiedä, miten ne päätyi siihen. Oikeesti? Se on jäänyt sun syvälle tonne jonnekin. Voi että! Ja sit se oli vähän niin sellainen parodiversio siitä. Ah, oh, fuck. Niin joo, mulla on, täytyy myöntää, että mulla on tosi hataria muistikuvia siitä. Mm. Ne liittyy lähinnä siihen Annan taloon. Mä en muista siitä esityksestä mitään. Annan talossa käytiin aika monta kertaa eri luokkina, mutta me oltiin silloin viidennellä tai kuudennellä. Mut joo. Nyt tulee vähän, nyt tulee pieniä muistikuvia, että saisit ollut. Wow. Kaikkea sitä on tullut tehtyä. Kyllä. Ja ylipäätänsä niin kuin tästä niin kuin aasinsiltana siihen, että mä oon aina ottanut esiintymisjuttui, kun on tullut sellaisia valinnaiskursseja. Hmm. Esiintymistaidot, tai siis mikä sitä sanotaan, mikä se sana sille olikaan? Mikä se subject, school subject? Mä sanoin tässä. No se on varmaan vähän niin kuin ilmaisutaito, eikö se? Tämä on se sivistyssana. Joo. Ja niitähän kaikkien pitää olla ilmaisutaitoisia nykyään. Ja siitä on varmaan aika paljon kaikkia verkkokurssejakin olemassa. Että on, miten sä pystyt työpaikalla vakuuttaa sun tiimiin. Ja huijaa niitä. Niin, huijaa ne silleen, ajattelee samalla lailla kuin sä. En mä tiedä. I think you guys should put me in the boss place. Ei, mutta se on, joo. Oot säkin itse ottanut aina noita ilmaisutaitokursseja enemmän tai niinku silleen, do you find yourself gravitating towards? No siis mä varmaan silloin, jos nyt niinku miettii sitä yläasteaikaa, niin siis silloinhan mä niinku, joku mua veti siinä niinku puoleensa. Sen takia mä siellä herkissä taisi olla jotain ilmaisutaidon kursseja, sen takia mä sinne hainkin. Ja sit lukiossa vielä enemmän ja sit sen jälkeen mä hain teatterikouluihin ja pääsin sisään ja sitten sen jälkeen alkoi niinku leffahommat ja TV-hommat kiinnostaa ja nyt on tehnyt niitä. Mutta mä luulen, että se sopis kyllä kaikille. Jotenkin tuntuu, että nyt tämä seuraava sukupolvi, se Jet-sukupolvi, jotka on niinku syntynyt 2000-luvulla, niin nehän on syntynyt siihen maailmaan, kun kaikki kommentoidaan emojeilla ja tiedätkö, gifeillä. Niin mä luulen, että nyt on tosi tärkeää, more than ever, niin kun, että ihmiset alkaa miettiä, että mitä tämä on, mitä tämä kanssakäyminen on ihan tälleen face to face. Koska, niin, musta tuntuu, että that's the future. Mä oon kattonut sen Joe Roganin uuden podcastin, missä on toi Elon Musk. Mulla tuli mieleen, että se puhuu sellaisesta kuin Neuralink, ootko kuullut siitä? En. Se on sellainen chippi, mikä pistetään sun päähän, ja sä sanoit 10 vuoden aikana, että tämä on niin kuin valmis semmoiseen massakäyttöön. Ja sen tavoite oli sitä, että ensinnäkin se alun perin se on suunniteltu ihmisille, jotka on halvaantunut tai menettänyt niin kuin tietyn raajan tai tällaisen. Mutta sitten sen tavoite on silleen, että siitä tulee niin hyvä, että ihmisten ei tarvitsisi enää käydä keskusteluja, vaan että se, tietysti kun mä puhun tässä, mun aivot ekaksi miettii ja sitten se pakkaa sen ja sitten äänet lähettää niinku signaaliin, sun korvaattaa sen vastaan, aivot prosessoi sen ja sitten sä ymmärrät sen asian. Ja se on kyllä totta, että me kommunikaatiossa tapahtuu tosi paljon virheitä, vaikka se on mitä on, niin sitten tulevaisuudessa jo X ajan päästä, niin ihmiset ei enää puhu, vaan että me ymmärretään ehkä toinen toisiamme paremmin sitä kautta. Tuo on kyllä aika pelottavaa. Voi olla. Nythän on niin siruja jo, mitä laitetaan siis tuohon noin. Näitähän Ruotsissa ihmisille, että tässä on sulla matkakortti, junalippu ja pankkitunnukset. Auttaako se meitä? En mä tiedä. Me ei enää muisteta. Tiedätkö, mä oon tavannut työpaikassa ihmisiä, jotka ei muista niiden omaa puhelinnumeroa. Ja se on mun mielestä tosi huolestuttavaa. Mä luulen, tiedätkö, että se liittyy siihen, että meidän keskittymiskyky on huonontunut. Mä tein tänään itse asiassa just showreelia omista töistäni, että mä voisin jakaa sitä niin kuin tuotteille. Ja sit yksi mun hyvä ystävä... Mikä se on? Sorry, showreel. Showreel on niin kuin semmoinen, mihin sä oot koostanut sun elokuvatöitä ja TV-töitä ja mikset niinku... Portfolio-tyyppinen? Portfolio, joo. Mutta sä leikkaat niistä niinku lyhyen videon, minkä sä lähetät sitten eteenpäin. Että hei, kato, mä oon näytellyt tälleen. Okei, eli siihen tulee niinku, sanotaan, että sä oot ollut 5. leffassa ja jokaisessa 5. vaikka minuutti. Just näin. Ja.
ja minuutti, that's the key, koska siitä tuli 7.5-minuuttinen, ja yleensä showreelit kuulemma on 1-3 minuuttisia, ja I kind of knew that, mutta sitten mun yksi hyvä ystävä soitti mulle, kun mä olin julkaissut just tämän monen päivän leikkaustuloksen, että hei, come on, man, ei kyllä aikaa katsoa 7.5 minuuttia, että leikkaa se 3 minuuttiseksi. Mä luulen, että me eletään semmoisessa yhteiskunnassa, missä sun pitää pitchata mulle, mitä sä haluut, millaista työtä sä haluut tehdä, minkä sun idea on, niin kuin hissimatkan aikana, silleen, että se 3 minuuttia on niin kuin maks. Ei kukaan jaksa keskittyä kauhean pitkään aikaa. Mm. Ja se, niin, ja se keskittyminen tulee varmaan monesta asioista, just Snapchat, Insta-storit, tällaiset jatkuva swipeilu. Jep, ja sitten just kun sanoit, että jengi ei muista niiden puhelinnumeroon, se johtuu siitä, että kun kaikki informaatio on, niin on, jep, ja se on kaikki täällä. Sä pystyt Googlesta katsoa, mikä sun kaverin osoite on ja kauan sinne kävelee, vaikka saisit, tiedät sä, kävellyt sinne just eilen, ja jos saisit vaan käyttänyt sun muistia, niin sä muistaisit sen osoitteen. Ymmärrätkö, mitä mä tarkoitan? Silleen, ennen ihmiset joutu oikeasti opettelemaan puhelinnumerot ja paikat ja katujen nimet. Mulla on vieläkin Helsingissä sellaisia paikkoja, että mä tiedän, mikä se paikka on, mutta mä en tarkalleen muista. Sit mitä enemmän tekee sitä reittiä tai käy siellä paikassa, niin sitä paremmin ne niin kuin tulee mieleen ja ei tarvii enää navigaatio. Mutta sitten jos joku sanoo, että joo, Itäväylän tästä kohtaa käynyt tuohon ja tälleen, sä ymmärrät, mitä se tarkoittaa, mutta siinä on aina se pelko, että voi olla, että mä ymmärrän väärin, tai siinä voi olla, että mä missasin, tarkoittaako se nyt tota katua tuossa vai tarkoittaako se tota katua tuossa, niin se periaatteessa niinku helpottaa siinä mielessä. Mutta oikeasti kun miettii välillä, että silleen, että mitenköhän ennen ihmiset löysi noita katuja ja tällaisia, tietysti. Toi on ainakin positiivinen asia. Totta. Niin, kaikessa puolessa. Niin, mutta tiedätkö, niin kuin me puhuttiin ennen kuin me tultiin tähän vääntöön tätä podcastiin, niin että ajat muuttuu, ajatustavatkin muuttuu, niin onko tämä just sitä, että ajatustavat muuttuu, millaista elämän pitäisi olla? Vähän niin kuin, että mitkä on perusoikeuksia, mitkä on ne perusoikeudet, mitä jokaisella pitäisi olla? Mitkä on perusoikeudet? Internet on nykyään perusoikeus melkein. Niin. Toi on aika iso kysymys. Jos pitäisi sumata, niin varmaan kaikki maailman ihmiset haluaa sen, niin kuin tiedätkö, pesukoneen ja oman talon ja älypuhelimen ja internet accessin ja korkeakoulutuksen ja näin. Ja auton, mutta sitten se ongelma, ja mahdollisuuden lentää etelään lomalla, mutta sitten se ongelma on sitä, että jos kaikki maailman ihmiset saisi ton, niin tämä meidän maapallo räjähtäessä on jo melkein niinku räjähtämässä. Mä en halua tiedä, kuinka syville leveleille sä haluat mennä. Mennään vaan. Kaikki masentuu kuunnellessa tätä, mutta en mä tiedä. It's a hard question, man. Toisaalta, miten me voidaan sanoa jollekin perheelle jossain, tiedätkö, että ei, et sä voi saada tätä. Toi meni tosi synkäksi. Joo. Tai syvälle ja sit niin. Mut anyway, back to the näyttely. That I can handle. Yes. No, okei. Okay. Mitä tapahtui sitten? Sä menit yläasteeseen, mikä oli enemmän ilmaisutaito painotteinen. Ja siitä sä menit lukioon. Oliko se Kallion lukio? Kallion hipster-lukio. Kallion hipster-lukio, se oli. Ootko koskaan käynyt? En ole, mutta tiedätkö, niin kuin kaikki aina sanoo, että olette homoseksuaaleja. Kaikki. Mehän ollaan. Kaikki, jotka tuutte sieltä. Mä oon pukeillut tälleen niin kuin, vähän jotenkin metroseksuaalisesti tässä näin ja selkeästi. Niin. Mutta se oli, siis mähän hain sinne silleen, että mä pyysin 2 viikon koeajan rehtorilta. Koska mä en oikeasti uskaltanut. Mä en yhtään tiennyt, mitä se tulee olemaan. Mä uskoin kans kaikki näihin huhuihin, mitä sä sanoit. Sitten menin rehtorille. Mä olin silloin vielä hyvä koulussa. Mä iskin mun todistuksen pöytään ja sanoin, että hei, mulla on aika hyvä todistus. Saanko mä täältä 2 viikkoa kokeiluaikaa? Ja se oli silleen, tänne yleensä jengi hakee silleen. Niin kuin, yrittää päästä. Yrittää päästä vaan tänne. Sitten mä sanoin, I know,
Mutta mä en tiedä, haluuks mä tätä vielä. Ja sitten me saatiin semmoinen yhden urheilulukion ja kallionlukion kanssa semmoinen sopimus, silleen hys-hys-sopimus, mitä yleensä tehdä. Että mä menen nyt 8 viikkoa kallioon, mutta jos se ei toimi, niin mä pääsen sinne urheilulukioon. No, sit mä jäin sinne. Se oli mun elämäni yksi parhaista valinnoista. Ja oliko siellä just toi näyttelypohja? Niin mitä kaikkea siellä on yleisesti? Eikö se ole vähän niin kuin semmoinen taiteilijoille tarkoitettu lukio? Oh. Tai se on ihmisille, jotka haluaa just jollain tapaa niin kuin ilmaista itseään, joilla on halu päästä luomaan jotakin taiteellista tai esiintymään. Mutta se ei välttämättä tarvitse olla sitä, että sun pitää olla kuvaamassa koko ajan jotain lyhytelokuvaa tai esittämässä jotain operaa tai näyttelemässä Shakespearea, vaan se tarkoittaa sitä, että sä voit mennä sinne vaikka hakee luovan kirjoittamisen kursseja. Että sä tykkäät siitä, että sä oot hyvä kirjoittaa. Onko se voit sille, mennä sinne ja antaa sulle niin kuin, ne altistaa sut eri mahdollisuuksiin, miten sä pystyt ilmaista itteesi? Että he keitä. Kyllä, joo, just näin se oli. Ja siis se oli ihan parasta aikaa. Lukihan on muutenkin ihmisen parasta aikaa. Mun mielestä silloin pitää just kokeilla kaikkea. Se on päivän omainen, se ikä. Joo, kyllä. Et sä luulet, että sä tiedät kaiken, mutta sä et oikeasti tiedä mistään mitään. Nimenomaan. Se oli sitä. Ja sitten kun sä tulet vanhemmaksi, sä ymmärrät, että itse asiassa ei sun vanhemmatkaan tiedä vieläkään mistään mitään. Ja sit et säkään välttämättä tule koskaan tietää. et se on. Ja vaikka sä tiedät enemmän, niin silti sä huomaat vaan mitä vähemmän sä tiedät. Mutta se on. Tieto lisää tuskaa, mutta myös nälkää. Mä haluan oppia enemmän koko ajan tästä mun alasta ja nyt eletäänkin niin kuin mielenkiintoisia aikoja, kun on korona ja varmaan tuli kaikille yllätyksenä ja sitten työt on vähän ollut niin kuin loppu, niin sitten myös niin kuin sanoin tuossa äsken, että Jesus God, sitten alkaa miettiä niin kuin, että mitä elämässä sitten niin kuin, mitä sit oikeasti haluaa ja mitä haluat tehdä ja miten sä voit tehdä niitä juttuja, mitä sä haluat ilman, että sä oot altis niin kuin kaikille muuttujille, jotka on sun ympärillä, ilman että se ympäristö pakottaa sut johonkin, vaan että sä voit oikeasti tehdä jotain omaakin. Oot sä niin kuin miettinyt jotain omia proggiksi YouTube-näyttelyä? Ei, mutta siis... Tai ylipäätään sä niin kuin miettinyt, että hei, mitäköhän nyt voisi tehdä, tai mitä asioita voisi... Totta kai, sitä on miettinyt ihan... Joutunut pakostikin nyt miettimään. Ja sitten huomannut vaan, että mun koko koulutus keskittyi siihen, että miten sä oot kontaktissa toisten ihmisten kanssa ja miten sä kanssa vaikutat ja miten sä tuut toimeen ryhmässä. Niin nyt yhtäkkiä kun ihmisten pitäisi olla erillään, niin mä huomaan, että eihän mun koulutus on mua valmistanut yhtään niin kuin tämmöiseen. Mut sit taas, jos miettii vaikka, että mitä muuta näyttelijä voi tehdä, niin sä voit kirjoittaa monologia, sä voit valmistella... Monologia on silleen, että sä käytännössä koostat olemassa olevista teksteistä, tai sä kirjoitat itsellesi jonkun monologi, jonka sä tuut esittää perinteisesti vaikka teatterilavalla. Okay. Eli siinä on vain yksi esiintyjä, sä oot siinä. Ja joskus myös... No yleensä myös ohjaaja. Mm. Sitten kun sä oot sen niin kuin monologi-idean saanut kasaan ja tällä näin, sä kysyt silleen, että hei, muttakin haluaisit tulla ohjaa mun monologiin. Se on ehkä semmoinen helppo tapa työllistää itseä. Tai sitten just leikkaamalla showreelia tai yrittämällä vaan hankkia töitä. Et kyllähän tämä ala, millä mä oon valmistunut, on tosi paljon semmoinen, että se lähtee tosi paljon musta itsestä. Mutta mun on myös aktiivisesti haettava niin kuin yhteisöihin, töihin, koska muut ihmiset niitä mulle niin kuin voi tarjota. It ain't what it looks like. Ei, vaan, niin kuin, jengi tulee koputtaa sille, hei please, tuut sä töihin. No, en mä jaksa tietää tänään. Niin. Noit tulee mieleen noista Hollywood-tähdeistä. Et monesti on kuullut, että joidenkin tähtien kanssa on tosi vaikea tehdä duunia. Sanoisit sä, että yksi iso osa niin kun on, sun duuni on tietysti se näytteleminen, mutta se, että sä tuut toimeen erilaisten persoonoiden kanssa niin kun behind the scene, ja kun kuvaa sitä ja tollaisia asioita. No siis varmaan mä luulen, että tällä alalla yli 50% tai ainakin 50% about duuneista menee niille ihmisille, jotka on hyviä tyyppejä. Kyllähän, koska se on niin intensiivistä duunia, tosi stressaavaa välillä, tiukat aikataulut,
ja tuotantopaineet, niin sitten se, että sä oot hyvä tyyppi, sä tuut toimeen ihmisten kanssa pitkiäkin päiviä, pystyt alinomaan ottaa uusia ideoita vastaan ja toteuttaa niitä, niin se on jopa tärkeämpää kuin se, että kuin lahjakas sä tavallaan oot. Totta kai it goes a long way, että kyllähän sun pitää niin kuin jokainen sun tekemä duuni, jos se on hyvin tehty, jos sä oot näyttelijänä niin kuin tehnyt hyvän roolityön, niin se on sun käyntikortti seuraavaan duuniin. Mutta niin kuin se, mitä mä oon oppinut, niin näitä töitä ei kyllä kukaan voi tehdä yksin. Enkä haluiskaan. Siellä, esimerkiksi elokuvaa tehtäessä se näyttelijän osuus on niin pieni lopulta. Ne kaikki muut ihmiset saa sut näyttämään sieltä hyvältä. Siellä hyvältä, siinä kuvassa. Niin mä todellakin haluan niin kuin, tulla toimeen niiden kaikkien kanssa. Miten sit, niin kun, kun sä oot, sä oot tehnyt näyttelyjä niin kuin livenä periaatteessa. Sehän on niin kuin pahin, se on niin kuin tosi iso painajainen monelle esiintymiskauhu tai sellainen. Eka kerta, muistatko sen, millaista se oli? Miten sä niin kuin rauhoittelit itteestä? Millaisia prosesseja sä käyt ylipäätänsä läpi silloin, kun sä joudut näyttelemään? No, mulle itselle on tosi tärkeää, että mä oon tehnyt oman tonttini niin kuin valmiiksi, että se niin kuin tavallaan työ, mitä sä teet etukäteen, on ihan tosi isossa osassa. Et tosi usein vaikka teatterissa tai jotain jopa elokuvissa saattaa tulla sellaista palautetta ensi illan jälkeen yleisöllä, että hei, tosi hienosti vedit, muistit kaikki sun repliikit. Ja se on aina huvittavaa, koska se ei ole se juttu. Ne repliikit on ihan eka asia, mitä sä otat haltuun. Se on niin kuin se tavallaan se ranka, se on se niin kuin materia, se on se niin kuin pohja. Joo, ja ne on vähän niin kuin ne, se on vaan niin kuin yksi osa sitä kommunikaatiota. Niin, tekstihän on vaan niin kuin silleen niin kuin jotenkin työväline, tai silleen se on niin kuin, mutta sitten, jotta sä pystyisit puhaltaa sen hahmo jotenkin henkiin, niin sunhan pitää elää siinä hetkessä, olla altis kaikille uusille ajatuksille ja reaktioille, ja jos sä siinä kohtaa miettisit sitä, mitä sun pitää sanoa, niin siitä ei tulisi mitään, eli se pitää tulla niin kuin automaattisesti sun suusta, ja sitten ihan niin kuin se. Okei, mä annan sulle uuden roolin. Okei. Mitä on ne prosessit? Okei, mulla on teksti tässä, mä annan sulle sen. Että hei, Tatu, tässä on, tai mitä siinä tapahtuu? Tatu, tässä on sun rooli. Joo. Sä luet sen tekstin läpi, yrität muistaa sen ulkoa. Joo. Sitten, mitä muuta tässä tapahtuu niin kuin sun kautta, niin kuin prosesseissa sun niin kuin aivoissa? Tai jos annat mulle tekstin, niin mä haluan tietää, että mitä sä oot funtsinut sen kanssa. Niin kuin, jos sä oot sen käsikirjoittaja, ja mitä ajatuksia sulla on siitä ja siitä roolista. Sitten me käydään dialogia siitä. Et kuka tämä henkilö on? Ja olisi hyvä palata siihen aina välillä soitelle ja tälleen näin. Sama ohjaajan kanssa. Ohjaajan kanssa on tosi tärkeä lähteä heti niin kuin sitä. Ohjaajahan luo sen, sehän on se elokuvan niin kuin isä tai äiti. Sehän on elokuva, on mun mielestä ohjaajan taidetta, vaikka käsikirjoitus on tosi isossa roolissa. Niin sitten ohjaaja niin kuin visualisoi sen käsikirjoituksen. Kyllä, ja se tekee kuvauksissa kaikki päätökset tosi usein. On the spot, silleen, niin kuin, ei kun me ei tehdäkään sitä tolleen, kun me tehdään se tälleen. Niin sitten on tosi hyvä jo vähän tietää valmiiksi, että se ohjaaja hakee, jotta mä voin suunnata mun omaa työtä niin kuin siihen muottiin. Ja sitten sen muotin sisällä olla tavallaan vapaa. Sitten mä tietenkin omalla ajallani niin kotona harjoittelen just sen tekstin silleen, että mä osaan sen unissani niin kuin vettä vaan. Siihen on monia erilaisia tekniikoita. Jotkut vaikka taputtaa käsiään silleen, että ne yrittää sanoa jokaisen repliikin tällä tavalla, niin kuin yrittää saada sen mahdollisimman niin kuin tahdittaa sen. Niin, tai että se on vaan niin kuin materiaa. Silleen, että ei edes yritä niin kuin näytellä sitä tekstiä. Vaan teknisesti. Ja sitten sä sparraat itse, sitten sä sparraat vastanäyttelijää. Joskus rooli tarvii enemmän rakentamista kuin joku toinen. Joku voi olla enemmän lähellä sua itseä, joku toinen rooli tarvii kokonaan uuden fysiikan, mikä sun pitää harjoitella, tai sille pitää rakentaa joku murre, tai sun pitää käydä salilla kuusi kuukautta, tai mitä ikinä. Se riippuu niin paljon roolista ja siitä, mitä tehdään. Mutta mä luulen, että
mua auttaa se, että mä ymmärrän, mitä ollaan tekemässä ja sitä tyylilajia, mitä ollaan hakemassa. Vaikka tyylilajia ei sinänsä voi näytellä, mutta mua kiinnostaa toi ala niin paljon, että et kaikki on mun mielestä näyttelijälle kotiin päin. Mm. Että meit ainakin koulutettiin Nätyllä semmoisiksi näyttelijöiksi, jotka on itseohjautuvia ja ajattelevia näyttelijöitä, ettei me vaan mennä sinne niinku, tiedätkö, suorittamaan tai niinku päättömästi heilumaan. Mä mietin, kun mä oon pitänyt puheita viime vuonna ehkä enemmän, tänä vuonna vähän vähemmän. Joo. Johtuen varmaan just tästä koronastakin osittain, kun ei saa pitää mitään tilaisuuksia enemmän kuin 16 ihmistä, mikä se onkaan. Mutta anyway, siinä kun mä teen puhetta, no se on vähän eri asia kuitenkin. Puheessa on yleensä joku, no silleen aika paljon samoja asioita siinä periaatteessa, koska sä haluat käyttää tiettyjä sanoja tietyssä järjestyksessä, jotta sä pystyt sitoa sen paketin niin kuin yhtenä kokonaisuutena, yhtenä puheena. Niin siinäkin on monta tyyliä, mutta se, että mä ajattelen, että mun ei välttämättä tarvii sanoa näitä just näin, miten nämä on tässä kirjoitettuna, vaan että mä pystyn ländää sen ajatuksen, niin se rauhoittaa mua vähän sen. Mutta mutta silloin, kun mä kirjoitan sen puheen aluksi, että aluksi mä kirjoitan asioita, pointteja, mitä mä haluan sanoa, ja sitten mä alan niin kuin kirjoittaa sen siitä, että okei, tämä on ehkä kappale, toka kappale, kolmas kappale. Mutta silloin, kun sä kirjoitat sen, niin sä käytät niin täydellisiä sanoja, täydellisiä lauseita, täydellisesti taivutettu tai täydellisesti. Mutta ei se koskaan otu oleesta. Ja se on mun mielestä se hieno juttu siinä. Se on mun mielestä se hieno, mutta se on tossa asian ytimessä mun mielestä tossa. Jos sä meet sinne miettimään, tiedätkö, jos sä pidät vaikka jotain puhetta, eikö sä, niin kuin, tää oli se tilanne about. Niin jos sä meet sinne miettimään sitä, että nyt mun pitäisi niin kuin ländää tää ihan täydellisesti, sä tuut vaan epäonnistua surkeasti tuossa tavoitteessa, ja sulla tulee paha olo siitä jälkeenpäin. Mutta jos sä oot tehnyt huolellisen valmistautumisen, niin sit sulla ei ole tavallaan mitään hävittävää enää sen jälkeen. Sit se on vaan niinku free flow siitä eteenpäin. Musta se on, mä käytän tosi usein semmoista esimerkkiä teatterista esimerkiksi ihan nopea sellainen, että mä olin Suomenlinnassa katsomassa teatteriesitystä, ja Suomenlinnassa on tosi hyviä kesäteatteriesityksiä yleensä ryhmiksellä. Mutta mä en muista, mikä tämä oli ja mikä vuosi, joten mä voin tämän sanoa ilman, että tämä kohdistuu kehenkään henkilökohtaisesti. Siinä oli etunäyttämöllä kaverit istu penkeillä, jutteli tälleen vähän niin kuin me, ja yleisö oli tuolla, monta sataa ihmistä. Sitten pikkulintu, kun se on ulkoteatteri, pikkulintu lentää tohon noin, missä on toi mehulasi. Okay. Ja nämä näyttelijät ei huomannut sitä lintua ollenkaan. Ne ei pointannut sitä mitenkään. Mm. Ne ei kommentoinut sitä, ne ei kiinnittänyt siihen huomiota. Ne ei edes pitänyt taukoa niiden puheessa. Ja mitä tekee yleisö? Kattoo sitä lintua. Kattoo sitä lintua. Kaikki, monta sata ihmistä. Silloin mä ajattelin, että sen on pakko olla elossa. Sun on pakko niin kuin ottaa ne muuttujat vastaan, mitä siinä livenä tapahtuu. Muuten se taika kuolee. Varsinkin näyttelyssä, koska se ei ole mitään... Se ei ole video, mitä sä katot ja... Pistä tuurina, niin, vaan se on live show. Ja siinä puuttu se. Jep. Videossa sä voit vielä, sehän on niin kuin... Sä voit editoida sen linnun pois siitä. Just näin. Ja elokuvahan, oot sä ikinä kellannut, että elokuva tai TV-sarja, whatever, elokuvataide on ainoa, missä sä voit päättää, mitä? Mihin katsoja katsoo. Mm. Sä, joka ikinen ihminen siellä teatterissa, riippumatta siitä, missä ne istuu ylhäällä, alhaalla, sivuilla, niin kun se kuva on rajattu, ja se on tarkennettu yhteen kohtaan, vaikka sun kasvoihin, niin silloin me päätetään tasan tarkkaan, mitä katsoja katsoo. Se on tarinan kerronnallisesti ihan huikea niin kuin steppi eteenpäin. Ja teatterissa taas sä voit katsella mitä tahansa. Sä voit katsella verhoja pikkulintoon. Niin. Ja oot sä lähellä kaukana, se riippuu sun elämyksestä. Ja sen takia se on periaatteessa näyttelijänä, varsinkin teatterinäyttelijänä sun pitää olla enemmän niin kuin aware, tietoinen siitä asiasta ja muistaa. Kyllä. Ja vähän reflektoida, mitä yleisö katsoo. Tai sanoit niin kuin puheessa, jos sä pidät puheen ja sä huomaat, että ihmiset ei oikein mukana, niin tehdä jotain, nostaa sun ääntä, laskee sun ääntä, tempoa säätää,
niin samalla tavalla niin kuin säätää noita eri muuttujia, mitä sulla on käytössä. Kyllä. Vähän niin kuin, kyllä. Katsotko sitä lintua? Jäitkö katsomaan sitä lintua? En vaikka jäi katsomaan sitä lintua vaan. Ja sitten se vaikutti mun kokemukseen siitä, että mitä mä ajattelin siitä esityksestä. Mutta oli tosi hyvä oivallus. On. Ja sitten jotenkin kaikki, mitä tapahtuu mun mielestä aina, ne vaikuttaa siihen katsojan kokemukseen ja siihen, että miten se lukee sitä tarinaa. Mutta mä kerron toisen esimerkin. Esimerkiksi mulla meni yhdessä esityksessä, mun tuli haava sormeen. Ja sitten mun pitää tehdä sellainen liike, missä mä oon tälleen näin. Ja mä ajattelin, että nythän tää haava pilaa tän ihan kokonaan. Mulla tippuu verta mun kädestä, kun sormesta tulee yleensä aika paljon verta. Mä ajattelin, että nyt tähän tulee ihan joku uusi taso, että tää menee ihan pieleen tää esitys. Mun pitää peittää tää jotenkin, joten sit mä en tehnytkään näin, vaan mä tein näin tai jotain. Yritin peitellä sitä, mutta sit jälkikäteen ajateltuna, mitä väliä? What is there, you know? Se olisi joka tapauksessa olisi vaikuttanut ihmisten siihen, miten ne lukee sitä tarinaa, mutta ei välttämättä huonolla tavalla. Päinvastoin mä olisin ollut läsnä aidosti siinä hetkessä. Ja voi olla, että suuri osa ihmisistä ei olisi edes huomannut sitä. Niin. Mutta toi on tosi stressaava tuollaisessa tilassa niin kun tehdä nopea päätös. On. Samalla kun sä mietit tuota, sä oot varmaan sanomassa jotain repliikkiä tai kuuntelemassa sitä vastaista repliikkiä, missä mennään. Jep. Kuinka paljon siinä teatterissa on sitä, että improvisaatiolla mennään, tai silleen, että toinen pari unohtaa repliikin, tai sä unohdat repliikin. Tapahtuuko sitä kuinka paljon? No tai silleen niin kuin behind the scene? No voi, varmaan liippuu tekijöistä ja esityksestä, mutta mä ainakin tykkään siitä, jos vastanäyttelijä tekee vähän eri lailla, ja vähän improa joka päivä. Ja tarkoitan niin kuin silleen, että se pitää sut hereillä. Ei silleen, että se muuttaa sitä niin kuin juonta. Että ohjaaja on ohjannut sen tiettyyn niin kuin muottiin, mutta sen muotin sisällä me voidaan olla niin kuin vapaita. Ja musta tuntuu, että jotkut vastanäyttelijät vihaa mua sen takia, että mä oon itse sellainen, että mä tykkään aina vähän, että ne ikin tiedä, että tänään mennään Tatunkaan lavalle, mitäköhän tänään tapahtuu. Mutta mä yritän pitää sen aina niin kuin hereillä ja uutena, mutta silti, että me päästään yhteiseen maaliin. Jotkut tykkää siitä, jotkut ei tykkää siitä. Tuntuu, että se vähän kanssa jakaa ihmisiä. Ootko pitänyt puheita? Niin kuin Yle kirjoittanut puheen ja pitänyt puheen? On. Ja siinä varsinkin tulee se pakonomainen tarve niin kuin yrittää pitää niistä ohjauksista kiinni, että tämän pitää mennä just näin. Koska siinä ei ole sitä vastanäyttelijää samalla tavalla. Kun sä pidät puhetta, niin sä oot yksin. Tää on tosi rentoa, kun meitä on tässä kaksi. Joo. Vaikka muakin aluksi teet, se vähän jännitti, että mitenköhän tässä nyt ollaan ja näin poispäin. Mutta heti kun se flow alkaa tulee, niin sitten se vaan menee. Mä oon ollut paneelikeskusteluissa pitänyt puheita ja juontajana ollut. Niin kun, jos puhutaan niin kun, tommosia esiintymiskeikkoja niin sanotusti. Pretty much siinä on kaikki, mitä mä oon tehnyt. Näistä kaikista mä tykkään paneelikeskustelussa eniten. Paneelikeskustelussa on mun mielestä siistii, koska siinä on joku, joka kysyy, ja sit sä pääset miettimään, ja siinä on niin kuin enemmän kuin yksi henkilö, ja kaikilla on aina jotain sanottavaa. Mun strategia henkilökohtaisesti on se, että mitä lyhyemmin sä pystyt selittämään ison asian, niin sitä parempi se on kuuntelijana. Sun pitää aina miettiä, että kuuntelee sen asian. Niin sen takia mä yleensä venaan, että muut sanoo, ja sit jos mulla on jotain lisättävää, sitten mä sanon, mä eikin jaksa toistaa, koska en mäkään jaksa kuunnella, kun joku toistaa sen asian. Paneelikeskustelu on myös vähän niin kuin semmoista näyttelemistä siinä mielessä, mutta se on vapaa, ja mä tykkään siitä, että se on vapaa. Se on vähän rennompi, se on vähän niin kuin podcast, niin sanotusti. Mutta sä näet ne yleisöt, ja sitten sä pystyt niin kuin reagoimaan, ja sä pystyt heittämään läppää siinä. Puhe on mun mielestä ehkä vaikein. Tai sille mulle henkilökohtaisesti. Juonto on silleen hyvä. Okei, seuraava tulee. Jos sä keksit jotain hyvää juttua, sanoo siihen väliin, niin heitä. Jos et, niin sä voit aina se huonoin standardi, tiedät sä, niin kuin juontohommassa on silleen, että jaa, seuraavaksi on tämä. Annetaan isot aplodit. Jee, tiedät. Ja edellinen on tosi hyvä, mutta seuraavaksi on tämä. Jos sulla tulee joku hyvä läppä, jos sulla tulee joku hyvä juttu, heitä se siihen. Jos ei, niin aina voi tulla tuohon minimistandardiin. Puhe on taas saat yksin siellä yleensä. Juonnossa on toinen henkilö siinä mukana. Ehkä myös sekin. Tai vaikka on itse yksin juontamassa, niin silti se on niin kuin esiintyjä tulee tai seuraava puhuja tulee, niin siinä on aina silleen, että huh, mä pääsen kohta pois täältä.
paneelissa on muita ihmisiä siinä, se on helpompaa olla, kun on niin kuin enemmän ihmisiä, mutta sitten puheet saat yksin siellä sun ajatusten kanssa tai sen paperin kanssa. Tai, ja sitten sä muistat ne, mutta en mä tiedä, se stressaa mua tosi paljon, vaikka mä kuulen, mä ihan ok, ihan hyvä siinä hommassa. Mikä noista, niin kuin jos sä saisit valita näyttelijä tai elokuvanäyttelijä, tai mikä esiintymismuoto on sun mielestä mielekkäin? Mitä sä tekisit mieluiten, tai mistä sä saat kaikista eniten irti? Kameranäyttelemisestä ehdottomasti. Se on mulle rakkain sen takia, että mua kiinnostaa se kuvallinen kerronta ihan tosi paljon. Ja se, että mä saan elää sen asian niin kuin oikeasti siinä miljöössä, missä se on, niin kuin tapahtuu. Mulla jotenkin mä saan ihan super paljon niin kuin energiaa siitä, että mä oon siellä, ja inspiraatio siitä, että mä oon siellä vaikka metsässä tai jossain panttivankitilanteessa niin kuin oikeasti siellä kellarissa, eikä silleen, että mun tarvii tavallaan kuvitella tai esittää sitä paikkaa. Esittää sitä tilannetta. Mun mielestä elokuvassa mä oon hirveän niin kuin tarkkas jotenkin, jokaisella on tietenkin omat mieltymyksensä, mutta jos mun mielestä joku elokuvassa tai Netflix-sarjassa esittää sitä tunnetta tai sitä tilannetta, niin kuin tarjoilee sitä katsojalle, että katso nyt, kun mulla on tämä tilanne päällä, niin mä vaihan heti kanavaa. Mä pystyn katsoa sitä. Mitä sä tarkoitat tuossa? Anna joku konkreettinen esimerkki. No jotenkin silleen, että no, joskus ne saattaa olla myös kulttuurieroja, koska eri kulttuureissa ihmisillä on erilainen ulosanti. Mut kun se kuva tavallaan toimii niin kuin lavastuksena. Että jos meillä on, se kuva kertoo jo niin paljon, että jos meillä on niin kuin, vaikka lähikuva sun kasvoista, niin yleensä me silloin sun pitää kuvitella, että katsoja olisi niin kuin ihan tässä. Ja tosi harvoin toinen ihminen on ihan tässä. Niin kuin, että sen näkökenttään ei mahtuisi mitään muuta kuin sun kasvot. Niin tämähän on aika... Tässähän kuvassa sun ei tarvii... Esitellä niin paljon. Niin, pelkkä ajatus riittää. Tiedätkö, koska sen kuvan pointti, se rajaus jo kertoo sen, että tässä nyt ollaan päähenkilön pään sisässä. Tässä kuvataan vaan sitä ajatusta. Niin eli se on, jos joku ylinäyttelee sen jos tunteen. Joku ylinäyttelee lähikuvassa tai puolikuvassa, niin se on vaan jotenkin, se on vaikea katsoa, koska se tuntuu vähän niin kuin silleen tortta po tortta niin kuin liikaa, tiedätkö? Oletko sä kattonut Bollywood-leffoja? en ole hirveästi. Okei. Okay. Mutta sitten on taas, on niin kuin, elokuva on just niin monelle kulttuurille ja monelle tyylilajille, että se on aika paljon myös sitä, että kelle sä teet sitä ja sit niin kuin missä puhuit, että jokaisessa kulttuurissa on niin kuin omat asiat. Yleisesti niin kuin suomalaisessa kulttuurissa myös ollaan vähän silleen, että niin kuin semmoinen ylireagoi vaan silleen, semmoinen meh-asia silleen, että miksi sä nyt... Niin kuin kiljut tuossa, voit pitää vähemmän ääntä. Tai tiedätkö, mä meinaan, että kun joku jenkkikulttuuri, mä muistan, mä menin jenkkeihin ja sitten siinä oli yksi nainen, me mentiin yhteen sellaiseen tilaisuuteen ja sitten otettiin niinku takseja, että me vietiin ravintolaan syömään ja sitten siinä oli joku nainen jostain, mä en edes muista mistä osavaltiosta, niin sitten se sille, where are you from? Tiedätkö, se oli sille Finland. Oh, Finland, so nice. Sitten se alkoi vaan niinku melkein hyppiä päälle tai silleen, so nice, it's so cool. Mä oon silleen, että joo, tiedätkö, mutta en mä usko, että sä oot noin innoissaan, että sä tutustit johonkin henkilöön, joka tulee Suomesta. Et just cut it down. Joo, mä tiedän, mitä sä tarkoitat. Se on kulttuurishokki varmaan toi, mistä nimeltään. Se on vaikea. Mulla on monien mun jenkkiystävien kanssa ollut sama. Jopa suomalaisten ystävien, jotka on nyt asunut Jenkeissä. Sitten kun mä menen sinne, niin ne käyttäytyy silleen. Ja siihen oli aluksi niin kuin tottuminen. Mutta tämäkin on tosi hauska. Ympäristö tekee kaltaisekseen. Ei se välttämättä ole yhtään sen epäaidompaa, tiedätkö, kuin mikään muu. Se on vaikka se, niin kuin, mihin ne on tottunut. Miten ihmiset kontrasti toimii. Kontrastiero, niin sanotusti. Ja sitten kun sitä small talkia oletetaan niiltä. Suomessa yrität small talkia tai edes niin kuin saada
hyvä asiakaspalvelu, niin sehän on välillä tosi niin kuin vaikeeta. Siellä se jotenkin, se on vaan se niin kuin ihmiset, siihen. Niin ja ihmiset koulussa melkein niin kuin epäkunnioittava, jos sä et niin kuin vähän kysele toista perään. Tai sille niin varsinkin banaatisilaisessa kulttuurissa, että jos joku tulee vaikka, että Faija Mutsin frendi tulee meille ja sitten sit me istutaan siinä, jos Faija menee vaikka hakee jotain keittiöstä, niin sitten mun pitää kysyä, no mitä sä puuhailet ja mitä sä teet ja olla vähän niin kuin kiinnostunut sen jutuista ja niin kuin entertainaa niin. Sitä gestiä, niin se kuuluu siihen hommaan. Joo, joo, joo. Mutta no varmasti suomalaisessakin kuuluu, mut ei ehkä välttämättä samalla tavalla tai silleen. Tiedätkö, me meinaa, niin kuin, kuinka pitkälle sä meet siinä? Ei samalla tavalla, joo. Ja me ollaan niin sosiaalisia eläimiä. Ja mä koen, niin kuin, kun mä oon kasvanut kuitenkin Suomessa ja silleen suomalaiseen kulttuuriin, niin se, että joku kysyy mun arvosanoja, tiedätkö, koulun arvosanoja, niin kuin Faija on mutsin frendi, niin mä koen, että se on niin kuin, you're invading my privacy, man. Tiedätkö? Oh, shit. Okay. Ja varsinkin, kun ne ei ole mitään sellaisia arvosanoja, missä sä niinku braggaa tai silleen, että kato mun tätä kutosta, mikä mä sain tästä, tiedätkö? Joo, joo, joo. Sitten sä oot silleen, että miksi sä haluat, että mä valehtelen sulle, tai miksi sä haluat kysyä näin, mitä sä teet mun arvosanoin? Oot sä antamassa mulle työpaikkaa, tiedätkö? Niin, can you just shut up? Noista tuleekin kiinnostavia tilanteita. Ai joo. Ja sit on joitain sellaisia, niin kuin sanotaan nyt, kun mä oon vähän vanhempi, ja jotenkin meidän kulttuurissa esimerkiksi, jos sä pidät pidemmät hiukset, sitä ajatellaan vähän semmoista punk thing, tiedätkö, että silleen, oh, look at that punk. Koska me valitettavasti Indo-Pakistan kulttuurissa on silleen, että tuu lääkäriksi tai insinööriksi ja oo semmoinen tosi kunnollinen ylinnappi kiinni, ja tiedätkö, mitä me meinaa, semmoinen tosi nörtti, se on niinku se hyvä poika. Hyvä poika on tollanen. Ja sit tota, me kutsutaan niitä sedäksi, koska ne on niinku meikäläisiä, niin sitten tämä yksi setä oli vaan silleen, että hei, miksi pidät tolleen hiuksia? Nyt munkin poika käyttää, niin kuin pitää tollaisia hiuksia. Mä oon silleen, no, sitten mä oon vaan katsonut sitä poikaa, mä oon silleen, että hei, älä pidä pitkiä hiuksia. Tiedätkö? Niin kuin, no, mutta toi on oma juttunsa, kulttuurieroista tuli vaan mieleen. Joo, joo, ei mä yritän aina sille ymmärtää, kun yhteisöt on ihmisille tosi tärkeitä, mutta mä oon tosi vähän jotenkin allerginen kaikille noille niin kuin traditionaalisille tavoille ajatella, että no, mutta mä oon myös tavallaan ehkä sitä sukupolvea ja länsimaalainen, että mä ajattelen silleen tosi individuaalisesti kaikesta, että jokaisella pitää olla vapaus olla just semmoinen kuin se haluaa. Mutta kyllä mä oon nyt sitten silleen ehkä vanhemmiten vähän ymmärtänyt sitäkin, että dress for the occasion, tiedätkö, silleen, että jos sä oot vaikka menossa työhaastatteluun, niin laita sille hyvät vaatteet päälle, ja jos sulla on pitkä tunkka, niin laita se vaikka ponnarille. Jotenkin silleen, että me viestitetään niin paljon asioita, ja it's not necessarily a bad thing, tiedätkö, silleen, että se ei välttämättä tossa niinku... Ihmiset tulee eri maailmoista tai tiedätkö, eri paikoista, niin joskus toiset ei vaan ymmärrä, että miksi ihmeessä sä halusit näyttelijäksi, tiedätkö. Niin. Siinä on se paine, tai jotkut näkee siinä sen paineen, että pitää olla niin kuin kamera edestä. Sitten me puhuttiin siitä, että oletko sä googlannut ittees, tiedätkö? Joo. Sehän on niin kuin semmoinen asia, että kun tekee, niin kun mäkin teen näitä, periaatteessa nämä on julkisia videoita, miten sä koet sen, että ihmiset näkee susta, pystyy lukemaan susta niin kuin asioita netissä. Niin kuin, ei silleen, että sä oot tehnyt mitään isoja kohuja, niin kuin negatiivisia asioita, mutta ylipäätänsä. No en mä tiedä, musta... Sitä ei pidä ajatella. Mun mielestä sitä ei pidä vaan ajatella. Tai siis varmaan sun kannattaa haastattelussa vähän miettiä, että mitä sä sanot. Mutta mä oon jotenkin tullut aika sinuiksi nykyään sen kanssa, että mitä mä oon ja mitä mä edustan. Että mä en oikein silleen peittele tai yritän niin kuin antaa jotain tietynlaista kuvaa itsestäni. Välillä musta tuntuu, että mä oon aika misfit, kun mä oon silleen tosi silleen eläväinen puhuja, mä käytän paljon mun käsiä ja tota, on tosi positiivinen ja meen kohti ihmisiä small talkkaan, että se ei ole niin suomalaista, mutta sitten tavallaan musta tuntuu, että ihmiset myös tunnistaa ja arvostaa sitä, että jos sä oot vaan aidosti oma itsesi ja sama pätee haastatteluihin. Se, mikä kuitenkin täytyy muistaa, että nykyään mä aina kysyn sen haastattelun itselleni oikoluettavaksi ennen kuin se julkaistaan. Sen mä oon oppinut kantapään kautta, koska joskus toimittaja saattaa asetella ne lauseet tai on ymmärtänyt jotain väärin silleen, että siitä tulee niinku ihan sen eri kuva kuin mitä sä oot
alun perin edes tarkoittanut. Jotenkin me tarvitaan Elon Muskin niitä Neuralink, niin ihmiset ehkä ymmärtäisi paremmin meidän kommunikaatiot. Niinpä, joo. Mulla on silleen, että mä oon tehnyt aika paljon niin kuin edustanut niin kuin muslimiyhteisöä, perustanut nuoret muslimit ry:n niin kuin muutaman tyyppien kanssa. Nyt mä oon siellä niin kuin aktiivi jäsen, mutta en silleen niin kuin hallinnollisessa toiminnassa. Ja. Niin siinä mä aina mietin silleen, että miten mä saan mun yhteisön näyttämään positiivisella tavalla. Tai silleen, että, niin kuin, että kaikki mitä mä sanon ei käytetä vaan mua vastaan, vaan myös mun yhteisöä tai maahanmuuttajataustasi tai tiedätkö, niin kuin eri värikkäät ihmiset. Tiedätkö, nämä niin kuin ryhmät, niitä mä edustan samalla, kun mä puhun siellä. Niin sit mä oon vaan tottunut siihen, että olla tosi rauhallinen. Joo. Ja miettiä, että miltä se näyttää ulospäin. Joo. Enemmän kuin mitä se on. Koska joskus sä saatat elää sun niin kuin pään sisälle ja sit suuttuu. Ja ihmiset suuttuu eri asioista silleen, että hei, tää on tälleen. Mut enemmänkin ymmärtää, että miltä se näyttää ulospäin nyt, jos mä alan ragea tässä, jos mä alan nyt huutaa tässä. Joo. No ylipäätänsä en mä niin kuin pahemmin huuda tai ragea muutenkaan ihmisenä, mut mä mietin aika paljon just, että miltä se näyttää ulospäin. Sä käyt varmaan just samaa, että miltä tää näyttää ulospäin. Mitä ihmiset niin kuin ymmärtää tämän asian? Vai? No joo. Joo, toi on vähän, toi muistuttaa jotenkin, toi on mun ala on semmoinen, että silloin siinä on aika paljon tekemistä sen kanssa, että miten sä itseäsi ilmaiset, mutta sitten samaan aikaan kuin jokainen näyttelijä varmasti kontraa siihen, että miltä tää näyttää, niin sitten samaan aikaan, sit kun sä oot tavallaan käynyt sen ajatuskelan siitä, että mitä tää rooli nyt tuntee tai tekee, niin sitten sun pitäisi niinku unohtaa sen ajatteleminen, että miltä tämä nyt näyttää. Koska loppujen lopuksi siinä työssä, siinä miten ihmiset käyttäytyy, vaikka tunteen vallassa, niin sillähän ei ole sit loppujen lopuksi mitään tekemistä enää sen kanssa, että miltä se näyttää. Mm. Et jos sä vaikka alkaisit nyt, vaikka suuttuisit mulle jostain, niin ethän sä sit, sulta saattaisi päästä vaikka lauseita suusta, mitä sä et tarkoita, mitkä ei ole kokonaisia lauseita, jäsenneltyy tai sä saattaisit tehdä jotain tai nyt sä käyt niin kuin näprää tuota, et sä välttämättä ajatellut just nyt niin kuin tekeväs näin. Mut sit taas jos mä en ole niin kuin työtilanteessa ja niin kuin vaikka haastattelussa. Niin. Kyllähän totta kai me ollaan niin kuin ihmisiä, totta kai me aina välillä mietitään, että ei hemmetti, että miltä tämä nyt tämä mun käytös näyttää ulospäin, tai me vähän niin kuin silleen, miten sä sanoit silleen, miten sä olisit, sä sanoit, jotenkin säädetään sitä, kalibroidaan sitä käytöstä, koska se mikä on ollut jotenkin niin kuin hauska niin kuin huomata, että musta tuntuu, että joskus on vaikea vakuuttaa ihmisiä tai saada ihmiset tiedostaa se, että näyttelijänä mä koen, että musta on niin kuin tosi moneen. Musta tuntuu, että mä uskon silleen, että ihmisessä on niin kuin tosi monia eri puolia. Kysymys on vaan siitä miksauksesta. Että musta saa niin kuin pahan pojan, musta saa niin kuin rikollisen, musta saa poikaystävän, musta saa niin kuin kaikki, jotka tarvii poikaista, niin mutta siis silleen niin kuin roolissa. Kela, kun siellä olisi niin kuin tosi paljon jätkiä, jotka venää silleen, hei mä haluan sun. Totta. Niin. Tai itse asiassa mä oon kyllä sinkku, että kaikki mimmit ja saa jätkäkin soittaa. Mä en välttämättä soita jätkille takaisin, mutta mimmit saa soittaa. Niin se vaan, mitä mä sanoisin, se, että koska sussa on niin eri paljon eri puolia, niin kaikki vaan riippuu siitä miksauksesta ja siitä, että jos sä perustelet jonkun asian itsellesi, mulle se lähtee aina siitä perustelusta. Että jos mä tiedän, mitä mä haluun tai mitä tää mun rooli haluu, niin silloin mä pystyn niin kuin käyttäytymään sen mukaisesti. Ja se on silti uskottavaa, se on silti totta mulle. Yes. Mä mietin silleen, että kuitenkin uskonto on sellainen asia, mitä mä niinku monesti pohdin, tai aika paljon läsnä mun elämässä ja mun ystäväpiirissä tällaisissa asioissa. Niin mietin silleen, että kun me, tai siis tää on nyt mun omat niin kuin näkemykset tai ajatukset, tai enemmänkin pohdinta, ja mä en silleen päädy mihinkään johtopäätökseen. Tuossa näyttelystä tuli mieleen. Elämä on tietynlainen, tietysti, niin kuin meillä on rooli, ja sitten me niin kuin löydetään uusia puolia omasta roolista. Ja sitten
monissa uskonnoissa, niin kuin islamissa on silleen, että okei, tulee tilityspäivä, tiedätkö, että okei, no niin, katsotaan mitä sä oot tehnyt. Tiedätkö, vähän niin kuin koulussa silleen, että anna ruusu tai risu. Oh my god. Joo, mä think I like where this is going. Joo, niin sit mä mietin silleen, että yritetäänkö me, kun me tehdään hyviä asioita tai niin kuin hyvällä aikomuksella, sulla on se teko ja sit sulla on aikomus, right? Mm. Että silleen, että mä annan sulle kahvia, mutta mä annan sulle kahvia sen takia, että mä haluan antaa sulle kahvia. Mutta mä annan sulle kahvia, mä en haluaisi antaa sulle kahvia, mutta tää nyt kuuluu tähän sosiaaliseen normiin. Niin okei, mä tarjoan okay. sulle. Tiedätkö, se ei ole kaksi niin kuin samaa asiaa. Joo. Niin sit, että niin kuin, että me periaatteessa niin kuin näytellään elämässä ja sit me tullaan tähän tilityspäivään. Niin onks tää sit vaan niin kuin act of performance? Mut ylipäätänsä, jotta tohon ajatukseen pääsee, niin sun pitää olla käsitys tilityspäivästä ja siitä, että kaikki asiat otetaan yhteen ja tietysti sut punnitaan siinä. Mut siinä on myös toinen kysymys, mihin mä en ole niin kuin silleen suoraan saanut vastausta. Et, okei, jos sä oot tehnyt 10 vuotta sitten jotain tosi pahaa ja sit nyt sä kuolet tänään ja sit sä oot viimeisen vuoden ollut erilainen tai viimeisen viikon tai viimeisen päivän ollut erilainen ihminen, niin sit kumpi sä oot? Kumpi on sinä? Tiedätkö, kuka on sinä ylipäätänsä? Jep. Kuinka paljon sä pohdit ylipäätänsä, niin kuin, että kuka sä oot niin kuin persoonana, kun sä joudut vaihdella ja heitellä, eli persoonana? Tykkäät sä jostain niin kuin näyttelijäpersoonasta? Oot sä silleen, että hei, mä halusin olla niin kuin tää. Sä oot esittänyt Kari Tapio. Oot sä ikinä ollut silleen, että hei, mä halusin olla Kari Tapio. Okei, no jos sä kysyt tätä tolleen, niin siis... Mä en haluaisi olla niin kuin Kari Tapio. Mä en haluaisi olla niin kuin yksikään niin kuin mun rooleista. Mutta se, mikä on mahtavaa, että kun on saanut... Mä oon esimerkiksi näitä biografisia rooleja, näitä elämänkertarooleja varten tehnyt tosi ison taustatyön. Mm. Ja mä kirjoitin siitä mun lopputyönkin, että miten näyttelijä voi valmistautua rooliin opiskelemalla dokumentaarista aineistoa näistä henkilöistä. Mm. Niin mä oon lukenut elämänkirjoja ja katsonut niiden kotivideoita ja kaikkea tällaista. Että mä yritän oikeasti hahmottaa, että kuka toi tyyppi on tai oli. Niin niistä oppii. Niistä oppii niinku elämästä ylipäätään. Niistä tulee vähän niinku sun läheisiä ystäviä. Saat niin. Sä niinku uusia piirteitä, mitä sä arvostat silleen, että joo, toi tekee tossa tilanteessa hyvin. Joo, mä haluaisin olla tää henkilö tällaisissa tilanteissa. Ihan samalla lailla kuin tässä mekin. Niinku, tai et, niistä tulee niinku sun ystäviä tai perheenjäseni jopa, kun ne tulee yhtäkkiä aika lähelle. Okei, se on ehkä aika yksisuuntainen tie, että ne ei välttämättä ajattele susta samalla tavalla, mutta sit kun sä pääset kokeilemaan näyttelijänä omassa kehossasi, että mitä jos mä vaikka toimisinkin, mä otan ton ajatuksen, minkä mä oon lukevina, tai minkä mä huomaan, että toistuu tämän ihmisen käytös, mä yritän käyttäytyä samalla tavalla, se antaa mulle tietynlaisen kokemuksen, tää tuntuukin aika hyvältä tehdä tää tälle. Niin siinä oppii itsensä kautta. Tosi uusia puolia ainakin itsestään. Niin. Luet noit elämänkertoja, huomaat sä, että se ihminen muuttuu, on muuttunut elämän eri vaiheissa tai tälleen, tai niin, huomaat sä sen selkeästi vai tuleeko se eri ihmisiä, niin ylipäätänsä? No, joo, kyllä siitä ainakin sellaista sieltä on niin kuin ehkä luettavissa. Tietenkään mä en voi varmasti tietää, kun mä en ole se ihminen. Et se ihana paradoksihan on se aina, että vaikka mulla olisi rakastettu tässä, niin mä en voi koskaan niin kuin nähdä sen ihmisen pään sisään. Ja se ei voi nähdä mun. Niin sitten, mut meillä on silti tarve ymmärtää sitä toista. Ja ehkä myös tarve ymmärtää itseämme. Eli jos puhuit tuossa alussa siitä tilityspäivästä, niin ehkä se, kun sä sanoit, että mitä jos saisit viimeisen päivän tai viimeisen viikon ollut erilainen ihminen, siis täysin pyhimys, siis tehnyt kaiken hyvän kaikille. Mutta se ei välttämättä kuitenkaan muuttaisi ihmisten mielipidettä susta, jos sä oot ollut 27 vuotta ennen sitä niin kuin täys kusipää. Et kyllä me eletään, kukaan meistä ei ole rakko silleen, tai tosi harva on, kyllä me eletään yhteisössä, ja sit jos ihmisillä on tietty kuva susta yhteisten kokemusten ja sun tekojen kautta, niin kyllä se määrittää sua niiden ihmisten silmissä, ja sitä kautta musta se määrittää sua. Todellisuudessa ylipäätänsä niin. Ihmiset... Mä oon monesti miettinyt, että jos meillä on vaikka joku... nyt mun katsoisi ajatus, mutta jos meillä olisi vaikka joku niin kuin yhteinen kokemus,
silleen, niin vaikka niin kuin tämä meidän kokemus tässä, niin tämähän tulee niin kuin määrittää meidän suhdetta niin kuin seuraavalle tasolle. Mm. Niin se on tosi hienoa. Ja sit samaan aikaan joskus sitä miettii vaikka, että jos on joku ihmissuhde mennyt niin kuin ruvelle, että vitsi, että se ei koskaan saa tuntea mua sellaisena ihminen kuin mitä mä ajattelen, että mä oon. Mm. Sekin on aika hauskaa, että meillä on joskus itsestämme ihan eri kuva kuin mitä sillä ihmisillä on susta. Mm. Ihmissuhteet on tosi vaikeita. Ja. Ihminen ylipäätänsä. Me yritetään jatkuvasti löytää niin kuin, eli algoritmeja tai sellaisia, ja. Että me pystyttäisiin ennakoimaan ihmisten käyttäytymistä. Niin. Tai tiedätkö, me meinaan, että tämä digitalisaatiohan on tehnyt sitä ylipäätänsä. Mutta mä mietin vaan silleen, että mihin sä uskot? Uskotko sä mihinkään? Tai mikä sun elämän katsomus on niin sanotusti? Mä oon miettinyt niin kuin itse asiassa aika paljon. Kuinka paljon sä mietit aika. Yleisesti? Kuinka paljon sä mietit sitä niin kuin tuon puolista? Tai Jumala-käsitettä? Niin kuin ei silleen niin kuin tarvii, että just se kristillinen narratiivi tai buddhalainen tai ihan sama, mutta ylipäätänsä se ajatus, ylipäätänsä elämän jälkeinen elämä tai joku suurempi voima. Käyks kuinka paljon, millainen suhde sulla on näihin asioihin? No, mun täytyy myöntää, että mä oon tullut nyt siihen tulokseen, että tässä elämäntilanteessa mun 27-vuotiaan jotenkin miehenä jotenkin silleen korona-aikaan, työttömänä, eronneena, niin mun fokus pitää olla siinä, mitä tapahtuu just nyt. Mm. Niin se antaa mulle niin kuin päivittäin silleen niin kuin voimaa ja mä pystyn nauttimaan asioista ja sitä kautta mä pääsen tekemään asioita sitten tekojen kautta, niin mä saan uusia ideoita, jotka vie mua eteenpäin. Mutta jos mä liikaa mietin ja huolehdin huomisesta, niin se on nyt ollut mulle semmoinen niinku voima, joka on puskenut mua vähän niinku alaspäin. Mutta sitten mä oon kyllä tosi kiinnostunut esimerkiksi siitä, että mihin, jos puhutaan vaikka uskonnoista, että mihin mun esi-isät usko. Ja nyt tää menee niinku leveleille niinku... Se on hyvä. Meta, mutta silleen, että ennen kuin kristinusko esimerkiksi tuli Suomeen, mehän ollaan käännytetty kansa. Mehän uskottiin metsäuskon. Meillä oli metsäluonnonuskonnot. Haltioita. Meillä on edelleen sellaisia asioita meidän yhteisössä, jotka on säilynyt niiltä ajoilta. Esimerkiksi sauna. Saunahan oli puhdistumisen ja pyhyyden paikka. Ja se löyly... tarkoitti, jota heitetään, niin se löyly tarkoitti alun perin, se oli niin kuin henkiolento, se oli sen saunan haltijan sielu, se oli siis löyly, oli niin kuin silleen iso juttu. Niin mun mielestä tuommoiset on tosi kiehtovia, ja mä saan, tosta jos löytää niin kuin kirjallisuutta, niin sieltä löytyy paljon sellaista asiaa, joka voi tuoda elämään uusia merkityksiä ja rituaaleja, ja rituaalit on mun mielestä muutenkin tosi hauska aihe. Niillähän sä luot elämässä ja omaa yhteisössä niin kuin merkityksiä. Ja periaatteessa mehän tehdään niin kuin tässäkin ajassa rituaaleja. Se, että me niin kuin pestään hampaata aamulla, tiedätkö, tai juodaan kahvissa. Sekin on tietynlainen rituaali, eikö se ole? Tai silleen, että tietenkin me konvinssataan itsemme, että okei, tässä on joku syy, miksi mä teen tätä. Ja samalla tavalla, että me ei ehkä välttämättä nähdä jotain... ymmärretään jotain toisen kulttuurin rituaaleja, niin samalla tavalla ehkä se toinen, jos me mennään jonnekin jossain niin alkukanta väestöä, tiedätkö, ja ne näkee, että me pystytään hampaita, tiedätkö, ne varmaan ihmettelee silleen, että mitä te teette, te ette syö tuota, niin, syljätte sen pois, niin, kyllä. Mikä toi pointti Niinpä. On tuossa. Tuosta vaan tuli mieleen niin kuin rituaalit ylipäätänsä, että elämä vaan koostuu tietystä niin kuin patterns. Joo. Patterns, mitä jatkuu siinä. Jep. Ja siis hampaiden pesuhan on niin kuin rituaalia muistuttava käytös, vaikka ehkä se ei niin kuin rituaali ole niin kuin sinällään, kun monesti me ajatellaan, että rituaalia jotain, että no se voisi olla, rituaali voisi olla vaikka, että sä joka ilta tai
joka joulu meet sytyttämään kynttilän tai niin kuin teet tällaisen niin kuin alttarilla tyyppisen hiljentymisen. Mut rituaalin tunnuspiirteitähän on, että se toistuu. Se on siinä koetaan jotain yhteyttä johonkin suurempaan. Ja se yhteisö tunnistaa sen rituaalin tapahtumisen ja sitä kautta se luo sille merkitystä. Niin, jos sä hampaita pestessäsi vaikka mietit elämän tarkoitusta joka ilta, tai, niin tavallaan se melkein täyttää rituaalin niin kuin piirteet. Toimet, rituaalit. Siinä on ehkä semmoinen pieni just se connection tai kyllä, semmoinen asia on ehkä, ja yhteisöllisyys. Harvemmin ihmiset pesee niin kuin ruodusta. Paitsi intis. Joo, kyllä. Totta. Se on eri asia. Totta. Sekin koostuu aika paljon semmoisista rituaaleista, että paraatit ja tällaiset, eikö nekin ole tietynlaisia rituaaleja? Joo, kyllä. Missä yritetään nostaa jotain semmoista niin kuin armeijan yhteisyyttä tai sitä, joo, että oh, kaikki menee niin kuin pitää. Kyllä, joo, kyllä. Missä kävit inti? Mä en käynyt. Okay. Mä oon ihan siis ehkä jengi vihaamaan sen takia, mutta mä kävin Sivarin. Mä ajattelin, että ja mä kävin teatterissa Sivarin, niin mä olin järjestyksen valvoja, lipurepiä ja näyttämömies ja mitähän muuta. Mä pääsin näyttelemäänkin jotain pikkurooleja kuuteatterissa. Mutta mä ajattelin, että se vie mun uraa eteenpäin. Niin, mieluummin vuosi jossain semmoisessa paikassa, joka vie mun uraa eteenpäin. Tosin, oishan se armeijakin ollut kokemus. Mun mielestä se on ennen kaikkea sitä. Ellet sä eti itsellesi töitä niin kuin armeijan leivistä. Mutta mä en ole hirveän nationalistinen ja kaikki kunniaa veteraaneille, mutta mä en usko, että miesvoimalla tullaan voittaa tulevaisuudenkaan sotia. Jotenkin, että ja sitten musta vaan kasvo pasifisti pikkuhiljaa. Että mä jotenkin en usko siihen, että väkivallalla voidaan... Se on voidaan... se Kallion lukiomään. Ei. Se tapahtui jo. No ehkä. Ehkä se on sen mä. Yeah. I don't know, man. Mut it's all good. Mä ite niinku... Mulle totta kai maanpuolustus on niinku hieno juttu. Ja semmoinen kunniallinen asia. Joo. Mutta yleisesti mä oon niinku sotiin vastaan. Ja kun mä olin itse asiassa armeijassa, mä mietin tosi paljon, että silloin Bangladesissa oli tapahtumassa niinku poliittisesti tosi paljon levottomuuksia, ja silloin käytettiin niinku armeijaa ja poliisia silleen, että jengi olisi niinku rauhallisemmin. Periaatteessa vähän niinku sorrettiin. Tietenkin asia ei aina niin mustavalkoinen, mutta sitten kun mä näin niitä videoita tyyliin Facebookista jossain, niin sitten mä vaan mietin silleen, että hei, nyt mä oon tässä niinku aseen toisella puolella, tiedätkö? Että periaatteessa vaikka me ei niinku sodita tai käskytetä ketään tai tälleen, mutta sitten alkoi vaan miettiä silleen, niinku alkoi vaan kelaa niinku niitä kahta eri roolia tälleen. Mä itse niinku henkilökohtaisesti, mitä mä tykkäsin siitä armeijasta, oli siitä, että pääsi hyvään kuntoon ja sittenkin haastavia asioita. Joo. Ja mä oon käynyt 3 kertaa kertaamassa tai 2 kertaa. Yksi päivä oli semmoinen, että sä vaan menit sinne ja sitten hait kamat ja sitten lähdit pois ja sitten tuli pari viikon päästä. Mutta siis mä ajattelin muutenkin niinku harrastaa armeijaa, tiedätkö? Joo, vaan sen takia, että vähän niin kuin larppaus. Kyllä. Tiedätkö? Joo. Back to the Jedi Academy. Back to the Jedi Academy. Vähän erilaisilla pyssyillä. Joo. Kai sä pyysit, että sä saat pitää semmoista puista miekkaa. Just in case. En mä oikein, mutta ensi kerralla pitäis kyllä. Tiedätkö, mitä mä itse asiassa tein? Mä menin, mä oon tavallaan omasta mielestäni, mä oon käynyt tommossa samanlaisen kurinomaisen kokemuksen. Että pitää herää aikaisia tälleen. Ei ollut partio. Mä lukion jälkeen päätin, että mä haluan tähän maailmaa. Niin mä ilmoittauduin purjehtimaan Atlantin yli. Wow. Eli mä lensin Jenkkeihin, siellä tapahtui kaikkea upeata New Yorkissa, ja sitten sieltä Kanadaan, ja sitten sieltä mä astuin semmoiseen espanjalaiseen vanhaan 1700-luvun puulaivan kaavoilla rakennettuun merirosvolaivaan, missä oli 2 mastoa ja hemmetistä purjeita, ja oliko siellä 19 ihmistä miehistössä kapteeni mukaan lukien. Ja 14... Osa miehistöä? Mä olin osa miehistöä, mä olin kansipoikana siellä. Kuule,
fiidalta aamulla tähystämään jäävyövuoria, tiedätkö, kannelle ja ohjaamaan ja silleen. Se oli vuorotyötä, siellä sai tehdä fyysistä duunia, koko ajan oltiin säiden armoilla. Ei ole kuule Pohjois-Atlantilla, ei ole hirveän lämmin, mä voin kertoa. No varmasti, toi meri-ilmasto ylipäätänsä, tiedätkö, toi meren tuulet on ihan erilaisia kuin mantereen tuulet. Ja siis oli ihana kokemus, siinä oli 14 eri kansallisuutta niistä 19 ihmisestä. Se oli mulle, mä opin niin, yksi elämäni kauneimpia kokemuksia. No varmasti. Tai siis niin kuin Atlantin yli. Wow. Joo. Siinä meni joku tovi. Kauan se kesti? Siinä kesti kuukausi. Kuukausi. Mutta jos sä mietit, että sä oot yhdessä purkissa 35 metriä, se oli pitkä se laiva. Jos sä oot siinä semmoisessa niin kuin kiinni kuukauden, se tuntuu pidemmältä ajalta kuin niin mitä tuntuu. Se onkaan, tiedätkö? Varmasti. Mä en voi vertaa sitä armeijaa joku on tiedätkö, erikoisjoukoissa tai missä ikinä rassaamassa tykkii vuoden. Se on ihan niin kuin oma kokemuksensa. Mutta on toi niin kuin silleen, että sä oot hengen vaarassa periaatteessa jatkuvasti luonnon armoilla. Sitä se oli. Siinä vaiheessa, kun kapteeni sanoi, että hei, nyt älkää sit pudotko mastosta tai lyökö sormeenne vasaralla tai mitään puukolla, koska ei no meri heli that's gonna get you, niin kuin jos me joudutaan pulaan. Mikään, me ei olla minkään sivilisaation tai sivistyksen parissa. Tänne ei kukaan pääse viemään sua sairaalaan. Mm. Niin siinä kohtaa ajattelin, että okei, okay. Tässä on aika paljon vettä. Better take it easy. Mitä te safka sitten muuten? Mä mietin. No sehän se olikin. Sehän siitä teki koettelemuksen. No kuvittelee, että se keinuu koko ajan. Sulla on koko ajan tasapainoelimet, tekee fyysistä työtä. Ihan sitä, että pitää ottaa kiinni välillä. Sitten sä vedät köysiä, teet fyysistä duunia, vähän unta. Sun pitää oppia koko ajan uutta. Tulee räntää ja vettä ja tuulee. Ja ajattelet tosi paljon koko ajan, koska pitää ottaa uutta haltuun. Se kulutat tosi paljon energiaa. Laivoilla pitäisi olla aina hyvä kokki. Meillä ei ollut. Meillä ei ollut. No fucking way. Siis se oli sellainen, hän oli sitä mieltä, että ihmiset syö liikaa, varsinkin länsimaissa, joten hän antoi aina yhden perunan. Se oli hyvä päivä, niin puolitoista. Ja sitten semmoinen tommonen pala kalaa. Se oli niin kuin meidän. Lounas. Oh man. It was, I mean, meillä oli semmoinen riippumatollinen yhteistä ruokaa, niin kuin omenia, jotka oli kaikkien käytös. Ja ne, jotka oli purehtinut enemmän, mä en ollut koskaan purehtinut elämässä ennen sitä reissua, niin mä en myöskään tiennyt, että pitäisi täshää siikan kaikki omi keksejä, ja tiedätkö muuta, päkyä, ja tiedätkö kaikkea rusinoita, ja mitä nyt säilyy. Leirillä, tiedätkö? Jep. Ottaa kaikkea. Mulla oli joku yksi hikinen tukkeeksi paketti, se ei riittänyt kauhean pitkässä aikaa. Sitten meillä oli ne omenat siinä, jotka oli niinku yhteistä riistaa, ja niihin se kokki oli silleen, että syökää, sitten kun ne loppuu, niin ne loppuu. Se ei ollut niinku hänen valtakuntaansa. Mä muistan sen, kun me oltiin oltu... Kuka päätti, että toi jätkä on kokki? Joo, se sai furut sen jälkeen mehän. No varmasti. Kapteenikin oli ihan silleen, että Jesus Christ. Se oli vaan silleen, madre mia. Dios mio, this guy used to be cool, ain't anymore. Sitten meillä oli ne omenat siinä, että mä muistan semmoisen hetken vielä, että siinä oli niinku yksi omena. Ja me oltiin oltu 3 viikkoa merillä. Ja se keinuu siinä se yksi omena. Meitä on 3 äijää siinä. Yksi kebekiläinen ja sitten yksi portugalilainen ja minä. Ja sitten me katsotaan sitä omenaa ja ollaan silleen, wanna do that? Ja sitten me syötiin se 3 penkkaa, se yksi pieni omena. Kalastitteko te itse niin safkoja? Me yritettiin, mutta ei me saatu kalaa. Me oltiin koko ajan liikkeessä. Niin. Ja sitten, miksikään me ei kalastettu enemmän, en tiedä. Toimiko se purjeella? Niin kuin, siis siinä ei ollut mitään moottoria. Me mentiin purjeella, joo. Siinä oli moottori, siis tosi huono put-put moottori, niin iso laiva. Just in case. Just in case, joo, jos joudutaan niin kuin... Vähän me jouduttiin kai käyttää sitä kerran niin kuin karva-alla vuorokausi. Me jouduttiin semmoiseen paikkaan, missä ei ollut tuulta yhtään ja se olisi kestänyt ehkä viikon pidempään se reissu, jos me oltaisiin yritetty sieltä silleen päästä pois. Vitsi oikeasti, toi kuulostaa niin kivalta toi seikkailu. Mutta tiedätkö, mistä mä nauttisin enemmän? No. Varmasti toi on niinku koettelemus. Ja se Atlantti itsessään on niinku, se on ihan, se on, eikö se ole tyyli isoin? Tai isompi? No, mutta anyway. Mutta siis se on ihan sairas se mesta. Mutta jos pystyisi mennä silleen, niinku, että tulisi välillä aina jotain stoppeja ja pystyisi käydä safkaa eri mestoja ja silleen hakea, täyttää, niin se olisi varmaan vähän kivempaa, koska silloin sä näet ja päästä hetkeksi niinku maalle, että se katsoo vähän.
Me ensi kerralla, mä haluan mennä Tyynelle Valtamerelle, se on vielä isompi lätäkkö joskus, mä haluan päästyä sinne, mutta siellä on kyllä sitten meriosvoja enemmän ja hurrikaaneja ja aita ja kaikkea. Hemmetin isoja aaltoja. Meillä oli aika onni, me ei kohdattu kuin jotain 7-metrisiä aaltoja, me oltiin silleen, we got off pretty easy. Mutta sen mä kuulin, että kun ne mennyt sinne Jenkkilän suuntaan, ne lähti niin kuin Espanjasta, meni Jenkkeihin ja sitten mä tulin silleen takaisin niiden kanssa. Mutta sitten kun ne mennyt tohon suuntaan, niin siinä Atlantin keskellähän on päivän tasa-ajalla about Bermuda. Siellä on maailmanlopun bileet. Siinä on niin paljon, tiedätkö, siinä paikassa semmoista niin kuin, you lucky to get there and lucky to get out there alive. Siinä... Olit sen Bermudan kolmiossa tai siinä alueessa? Mutta mä kuulin, kun se miehistö oli ollut siellä. Ja silloin kuulin semmoisia maailmanlopun bileitä, koska jengi, jos ne päätyy sinne saarelle, niin ne on vaan silleen, hei, voi olla, että huomista ei ole. Niin sitten ne vaan bilettää koko illan. Ja... Tota mä en ymmärrä. Tai siis mä oon yrittänyt joskus googlaa ja tälleen. Mua on kiehtonut tosi paljon toi Bermudan kolmio. Mikä se on? Sait se yhtään selville? Niin se, missä se on? Onko se, niinku, siis mä tiedän, onko se Ranskan alaisuudessa vai miten se on? Siellä on kaikki hemmetin kallista, kun sinne pitää tuoda kaikki. Sen mä kuulin. Mutta sitten jengi silti bilettää siellä aika paljon just sen takia, että siinä ympärillä on, kai siinä on, eikö siinä ole siis semmoista magnetismia, tai mä saatan nyt puhua ihan läpi ja päähän, mutta siinähän on paljon haaksirikkoja ja myrskyjä siinä saaren ympärillä, ja sitten siitä on paljon ylilentojakin tehty, jotka lentokoneet on vaan tippunut, koska siellä on magneettinen niin kuin joo, se sekoittaa jotenkin. Niin kuin, niin, mä oon kuullut, että se sekoittaa sen kompassi, niin sitten vaan niin vetää ympyrää, että jossain vaiheessa loppuu niin kuin mehut ja sitten tai sitten joo. Sitä pitäisi ehkä tutkia vaan enemmän, että vois siitä jauhaa, mutta sinne mä halusin joskus kyllä päästä. Joo, mua kuumottaa se, että sä oot niin avuton, tiedätkö mä meinaan. Jep. Ja sä oot päässyt sieltä pois, tai siis siitä kolmiossa. Sehän... Niin se on saari. Niin siinä on semmoinen kolmio-alue, missä niitä tapahtuu kaikista. Joo, ja no jäijät veti vaan sen läpi, tai siitä vierestä. Niin. Oh man, millaista se on, kun sä näet vaan niinku ympärillä, sä et näe mitään muut horisonttis kuin vaan vettä ja vettä. Eikö se ollut sellaista Atlantissa jotain paikkaa? Joo, oli. Tiedätkö, se jossa on sulla niinku lasipallo, sä sheikkaat sitä. Se oli vähän niinku, tuntuu, että sä olisit sellaisessa niinku lasipallossa sisällä. Niin. Vesi tai meri on, mehän ei tunneta kuin ehkä 2%. Jos sitäkään meidän maailman niin kuin meristä niin kuin pinta-alallisesti. Me ei tiedetä, mitä kaikkea tuolla on. Me ollaan tutkittu. Me tunnetaan avaruuttakin enemmän kuin meidän meriä. Ja sitten kun purjehti siellä, niin sen tajus, että tässä on aika paljon vettä. Tuolla on ihan oma ekosysteeminsä, oma maailmansa. Ja me vaan heitetään muovia tuonne mereen ja ei niin kuin välitetä siitä yhtään. Musta siinä on huge voimavara ihmiskunnalle, jos me saataisiin jotenkin enemmän ymmärrettyä sitä merta ekosysteeminä ja pelastettua se, ja sitä kautta saamaan siitä enemmän hyötyä. Mutta sitä on vaan vaikea tutkia, ja kyllä sitä tunsi olevansa niin pieni ihminen. Kun tämän, tiedätkö, olohuoneen kokoinen valaan pyrstö tulee yhtäkkiä tuohon niin pari metri päähän sua, niin sä vaan tajut, että tiedätkö, we ain't alone here. We ain't alone here. Jesus Christ. Kyllä. Mitä sä teit, niin kuin, miten sä vietit sun vapaa-aikaa siellä? Tai silleen, niin kuin, okei, siinä oli tosi paljon niin kuin chores ja niin edelleen, mutta oliko se sitä, että sä bondasit vaan niiden äijien kanssa ja juttelit? Mä kuvittelisin, että se olisi varmaan semmoinen asia, mitä tapahtuu tosi paljon. Tapahtuu. Se oli sitä arkea, että puhuttiin. Siis sehän tarpeen. Meni niin kuin, nyt kun sitä niin kuin jälkeenpäin miettii, sehän meni kyllä. Päivät tuli toisaalta pitkiä, mutta sitten se meni jotenkin tosi siivillä. Et oli aika paljon, niin kuin just sanoit, työtehtäviä. Meillä oli kolmijakoinen päivä. Et sitten, olikohan päivässä 1 4-tuntinen, kun sulla oli niin kuin vapaa-aikaa. Ja sitten siitä meni osa niin kuin syömiseen ja joidenkin niin kuin vaatteiden kuivattamiseen ja parsimiseen tai mitä nyt niin kuin ikinä sitten tekikin. Mulla itse asiassa, niin kuin täällä on... Ja oppitunteja meillä oli merenkäynnistä ja tähtien lukemisesta ja kaikkea tuollaista. Se oli varmaan tosi siistiä. Se on super siistiä ja kiinnostavaa. Sitten täällä mulla edelleen me solmittiin, meidän miehistö solmi tämmöiset,
tämä on poltettu kiinni, tämä on tämmöinen laiva, koru. Nice. Ja se on edelleen muistona siitä reissusta, että kaikkea bondailtiin ja juteltiin niin kuin, elämästä. Mutta aika paljon siinä oli myös sitä työntekoa, että se antoi sille elämälle. Tai se sai myös, se fyysinen työ sai myös sen tuntumaan tosi tärkeältä. Merkitykseltä. Joo, ja, se, ja tuntui siltä, että sä kasvoit osaksi sitä laivaa. Se oli vähän niin kuin olisi pitänyt omasta kesämökistä huolta, kun se oli tietysti puusta se laiva, niin se, se jutteli sulle, se natisi joka paikasta ja vuoti sun sänkyyn. Ja tiedätkö, ai, se oli hieno meininki. Tuliko siellä kuitenkin niitä niin kuin sunny days vai oliko se aina niin kuin suurimmaksi osaksi rainy day? Tai... Oli sunny days myös. Mä muistan semmoisenkin kohan, kun me oltiin aika lähellä Englannin kanaalia ja yhtäkkiä oli täysin päivätyyni vesi. Sekin oli outo fiilis, kun on tottunut siihen, että se liikkuu, kun se laiva on alkoa. Yhtäkkiä ei niin kuin mitään. Ja niin se on siis öljyssä, tiedätkö, ollut. Niin kuin sillä, että se on täysin niin kuin lätäkkö. Mutta silmän kantamattomia vettä. Mutta se ei vaan liiku mihinkään. Okay. Se oli ihan ufo tänään hetki. Ei tuule. Tänään ei tuule, joo, eikä tämä liiku mihinkään, mutta aurinko porottaa. Joo, kyllä. Se oli niin kuin jostain Skifi-elokuvasta. Se oli hieno hetki. Wow. Joo. No, tosi vaikea niin kuin kuvitella tällaista. Kyllä. Ihan siihen, että on monta hyvää tarinaa, jotka on jäänyt matkaan. Sulla oli artikkeli tuolla Ilta-Sanomissa. Tämä oli se Iltalehti tai Ilta-Sanomat, mä muistan. Missä puhuit, että kerroit jotain sun isoäidin haaveista. Ja että sä oot toteuttamassa sun isoäidin haavetta. Kerro vähän lisää siitä. No mun isoäitihän halusi olla näyttelijä. Mutta ei ollut siihen maailman aikaan ehkä silleen niin hyväksytty ammatti varsinkaan Suomessa. Tai tämmöistä tarinaa mä oon kuullut, että hänellä oli niin kuin nuorena semmoinen ajatus, että hän oli hyvin eläväinen ja esiintymishaluinen, niin se olisi voinut ehkä olla hänelle yksi niin kuin polku, mutta sitten ehkä siinä ne, just kun puhuttiin niistä yhteisön ja yhteiskunnan paineista, niin ehkä, tai perheen kauttakin tulevasta, niin ehkä ne oli sit erilaiset ja erilaiset arvot silloin vallitsi. Mutta isoäiti on mulle hirveän rakas. Hän on nyt jo, hänestä on jo aika jättämässä. Hän on ollut jo pitkään tosi sairas ja nyt hän on jo hoitokodissa, että hänellä on varmaan elinaikaa semmoinen maks 2 vuotta, 2-3 vuotta enää. Eikä hänen kanssaan kommunikointi on ollut jo monta vuotta tosi vaikeaa, mikä on silleen sääli, että musta olisi ollut kiva kuulla vielä niin kuin nyt näin vanhemmiten, kun olisi tajunnut kysyä, niin kaikista hänen elämänkokemuksistaan, viisauksistaan ja niin kuin ajatuksistaan. Mutta se on mahtavaa, mikä on, että me ollaan esimerkiksi aina välillä käyty soittamassa siellä biisejä. Me ollaan ottanut kitaran mukaan ja me ollaan menty soittelemaan. Ja musiikkihan on semmoinen, että se yhdistää ja saa ihmisen palautumaan niin kuin jopa tuommoisesta niin kuin sairauden takaisesta tilasta yhtäkkiä tähän päivään. Että hän on niin kuin monesti noussut vaan istumaan sieltä niin kuin omasta niin kuin unensekaisesta maailmastaan ja ollut yhtäkkiä tosi läsnä ja sanonut, että olipas kaunis biisi. Kova. Ja sitten mennyt taas takaisin eikä niinku puhunut enää sen jälkeen. Mutta se, että saa ihmiseltä tuommoisen niinku ymmärrettävän lauseen ulos ja se, että näkee ne reaktiot ja näkee, että toi oli hänelle anto nautintoa, niin sen niinku, se on minulle tosi tärkeä juttu ja pohtinut sitä paljon suhteessa omaan ammattiin ja mitä tekee. Muistatko kuitenkin niin kuin lapsuudesta, että sun isoäiti olisi niin kuin puhunut tuosta näyttelyjutusta, tai vaikuttiko se mitenkään suhun siinä mielessä? Mä luulen, että ei ehkä niinkään, ei ehkä niin paljon. Mä oon sitten ehkä myöhemmin kuullut vähän niin kuin, just niin kuin vanhemmilta ja sitten isoisältä, joka on vielä ihan niin kuin vetriä, niin hän on sitten kertonut niin kuin, niin kuin, et ehkä enemmänkin silleen muiden ihmisten kautta. Ehkä mama, mä kutsun häntä mamaksi, ehkä mamakin saattoi siitä joskus sanoa, mutta mä olisin jotenkin silloin niin nuori, että se ei ole jättänyt ehkä semmoista niin kuin jälkeen. Mutta musta on hauska ajatella, että se on ehkä skipannut niin kuin pari
sukupolveja tullut nyt yhtäkkiä muuhun silleen. Ja mun siskohan on kanssa, me ollaan meidän suvun ainoat niin kuin taiteilijat. Hän on kanssa nyt valmistu tänä keväänä näyttelijäksi. Okei, onneksi olkoon. Joo, kiitos. Meillä on varmaan valmistumisbileet. Kun mä valmistuin viime vuonna, niin mä en ehtinyt pitää mitään valmistumisbileitä, niin ehkä me pidetään nyt yhdessä. No kova. Nois. Heti kun korona sallii sen. Nimenomaan heti kun korona sallii sen. Joo. Oh man, nämä korona-ajat. No, onneksi ensi kuun alussa saadaan sitten tietää, että miten asiat sitten selkenee näistä korona. No sepä. Mä toivon, että avattaisi. Tai siis, niin kuin, mä en ole mikään ekspertti näissä asioissa, joten mun mielipide kannattaa vähän sitten filtteröidä sen mukaan. Niinpä. Mutta niinpä. Mä koen, että ne, jotka on riskiryhmässä, niin että jos ne olisi enemmänkin karanteenissa ja sitten muut, jos pystyisi jotenkin testaamaan sitä, kellä ei ole, ja sitten että ne muut pyörittäisi taloutta ylipäätänsä. Talous on niin kuin semmoinen iso osa elämää ja hyvinvointia. Jep. Mun mielestä se on tosi surullista taloudellinen. Ja osittain mun mielestä, mitä mä oon niin kuin puhunut lääkäriden kanssa ja mitä on kuullut, niin kuin, on sitä, että siihen niin kuin ylireagoidaan. Joo, jengi kuolee koronaan, mutta se on silleen, että jos sulla on korona, ylipainoisuus ja muita ongelmia terveyden kannalta, niin silloin se on niin kuin tosi vaarallinen sulle. Mutta jos sä oot yleisesti terve ihminen, niin silloin se ei edes välttämättä ole niin vaarallinen. Tai siis niin kuin, ei mitenkään silleen, että katsoo alaspäin niitä ihmisiä, jotka on niin kuin kuollut koronan takia. Tai silleen, että mä en mitenkään sano, että se on oikein. Tai mä toivoisin, että niillä ei olisi koronaa, obviously. Mutta ymmärrätkö, mitä mä tarkoitan? Tämä on tosi vaikea, tosi monimutkainen. Ja sitten tiedätkö, että miten sitä tilastoidaan monessa maissa on silleen, että vaikka sä oot niin kuin, jos sä oot kuollut vaikka niin kuin, syöpään ja sit sulla on todettu korona, niin sä kuulut koronakategoriaan. Ja sit ihmisiähän kuolee tosi paljon niin kuin influenssaankin niin kuin vuosittain. Ootko huomannut, mitä nyt Suomessa ollaan uutisoitu asioita? Mä en katso hirveästi uutisia, varmaan osittain sen syy. Okei. No voi, siis olla, voi olla, että keväällä niin kuin, menehtyy, en tiedä, en mulla ole tilastotiedettä, sen mä tiedän, että tosi moni ihminen masentuu keväisin. Voi olla, että ihmisiä myös menehtyy keväisin. Sitten taas vastapainoksi sille, että ihmiset myös pariutuu keväisin ja löytää kumppaneita. Ehkä tekee jopa juhannuksen lapsen. Mutta se pointti jotenkin, että kaikki on aika nopea, eikö sä masennut sit se löydät. Eikö se ole hieno sykli? Mutta siis kaikkea tapahtuu silleen, että eihän se ole niin mustavalkoista. Mutta jotenkin musta tuntuu, että TV:ssä on nyt uutisoitu, että on mennyt vaikka kuuluisia vanhoja ihmisiä on edesmennyt nyt tänä keväänä, mut sitä ei ole uutisoitu silleen, että he menehtyivät koronaan, vaan he menehtyivät pitkäaikaiseen sairauteen. Ja tämä on nyt vaan mun teoriaa, mulla ei mitään faktaa tämän päälle, mutta voi olla, että siinä on myös tehty linjaus, että no, koska hänellä oli pitkäaikainen sairaus ja hän oli vanha ihminen, niin kuin tilastoidaan se niin, että se menehtyi siihen, koska on vaikea ehkä todistaa, että oliko se korona siinä, niin kuin mukana auttamassa vai ei, koska niin kuin sanoit, niin jos sulla on influenssa tai joku näin ja sitten korona siihen, niin se on niin kuin valmis paketti varsinkin vanhalle ihmiselle. Mutta sitten taas toisaalta ehkä hän olisi menehtynyt joka tapauksessa. Tämä on hirveän vaikea aihe, että se on tosi surullista, että ihmiset menettää niin kuin rakkaitaan, mutta samaan aikaan mä oon kyllä vähän sitä mieltä, että me ollaan nyt yhteiskuntana eristytty, monet ihmiset on menettänyt työpaikkansa. Me ollaan otettu toiset huomioon, mutta nyt ehkä se hinta, mikä tällä on, alkaa olemaan jo aika iso. Et mä oon onneksi itse, vaikka mä oon työtön, niin mä oon siinä asemassa, että mulle ei ole ihan jumalattoman huonosti asiat. Jos mulla olisi skidejä ja tiedätkö, mä olisin yksinhuoltaja tai mitä ikinä. Tai yksi yrittäjä. Niin, että tähän liittyy niin paljon kärsimystä, kun ihmiset menettää töitään, joka kuitenkin luo elämää ja elämälle edellytyksiä ja merkitystä, niin mä silleen olen kallistumassa vähän Ruotsin malliin nyt, että nyt me voitaisiin kyllä, niin kuin hallitus nyt tekeekin, että nyt voitaisiin niin pikkuhiljaa elvyttää takaisin tämä elämä tänne, että ja ei ihmiset jaksa enää. Ihmiset on nykyään jo saleilla ja Prismassa ja
Ei ihmiset jaksa enää, tiedätkö? Avattiin Hertsikaan toi uusi kauppakeskus, niin se oli ihan täynnä jengi. Joo, se oli musta vähän tyhmää. Et siinä kohtaa, kun ollaan just sanottu, että älkää menkö minnekään, nyt Uusimaan kiinni, niin sitten päätetään avaa niin, uusi kauppakeskus. Mutta sitten ne, jotka on investoinut tiedätkö, siihen niin kuin mä kauppakeskukseen, ymmärrän. Niin ne haluat rahat takaisin. Totta kai, totta kai. Ja tämä on niin vaikea asia, vaikea tuomita ketään. Ja niin, mä en haluaisi, että kukaan menettäisi töitä. Jos sais valita, niin musta olisi ihanaa, että me opittaisiin tästä jotain suhteessa ympäristöön ja ilmastoon. Et vaikka on nyt tutkittu, että tälle ei ole vaikutusta vaikka ilmastonmuutokseen, koska tämä on niin lyhyt aika, että hiilidioksidipäästöt säilyy ilmakehässä niin kuin vuosia ja vuosikymmeniä. Että se, että me ollaan pari kuukautta saastuttamatta jumalattomasti, niin sille ei ole vielä isoa vaikutusta. Mutta musta olisi hienoa, että me voitaisiin vähän kyseenalaistaa sitä, että onko meidän joka kevät pakko lentää sinne etelään, onko meidän joka kevät pakko ostaa uudet huonekalut ja uudet kodinkoneet. Mm. Vai voitaisiko me vaikka käyttää kierrätystä, niin kuin monet suomalaiset tekeekin ja tälleen. Mm. Ja mikä on niin kuin se työmatka, autoilun hinta vaikka esimerkiksi. Mm. Voitaisiko me tehdä etänä töitä? Musta tuntuu, että tämän isoimpia vaikutuksia on se, että tosi moni ihminen kyseenalaistaa omia rutiineja ja tekee etätöitä jatkossakin, koska nyt se on mahdollista. Niin ja sitten niin kuin ylipäätään sanoi, niin kuin tällainen pandemia otetaan huomioon tulevaisuudessa, tulevaisuuden palveluissa ja kaikissa kyllä, tällaisissa just näin. Asioissa. Just näin. Ja osittain myös sekin, että olihan se Spanish flu silloin aikoinaan, mutta silloin ihmiset ei pystynyt matkustamaan samalla tavalla, mitä me matkustetaan nyt, niin se niin kuin vaarantaa tätä kaikista enemmän. Kyllä. Mutta tuossa tuli vaan mieleen, kun sä puhuit näistä kierrätyksistä, näistä Kallion lukiemään. On tehnyt vaikutuksensa. Come on man, we all get a change man. Joo, mutta se on ihan hyviä arvoja. Joo. Itsekin allekirjoitan noihin asioihin. Kyllä, joo. Et antaako se kuitenkin sen materiaa, tai tiedätkö niinku sen merkityksen, vai pitäisikö me etsiä niinku olevista asioista merkitystä, tiedätkö? Arvostaa niitä, mitä on. Mutta monesti niinku mä huomaan itsessäni, että mä en arvosta asiaa ennen kuin mä menetän sen. Olkoon se puhelin tai kännykkä tai ihmissuhde tai, tai raha tai mikä tahansa, terveys, tiedätkö, niin I don't know, it's just me, tiedätkö. Se on ihan kaikilla. Ottaa itsestäänselvyytenä sen asian, niin sitten yrittää niin kuin, hakea jotain erilaisia kokemuksia näiden materiaan kautta. Mutta tuommoinen niin kuin laivareissu, minkä sä teit, niin kuin antaa sulle enemmän sisältöä ja merkitystä, kun et sä ostaisit jonkun Lamborghini tai jonkun hieno auto. Tiedätkö, mitä meinaan? Tiedän. Mä kuuntelin just Roganin podcastia. Siinä oli kaksi evoluutiobiologia vieraana. Se oli tosi mielenkiintoinen. Ja siinä just käytiin läpi tätä, että tämä moderni yhteiskuntahan, se talous, markkinatalous toimii myös sen pohjalta, että meille yritetään luoda epävarma olo. Mm. Että sulla olisi niin kuin, epävarma olo itsestäsi ja siitä, että pärjäät sä ja kuka sä oot. Sitten meille myydään siihen korvikkeeksi ja tueksi kaikkea materiaa. Osta tää uusi juttu, sit saat naisten mieleen. Osta toi uusi, hankit tää, tiedät sä, gadgets. Mm. Ja niin. Ehkä siinä on jotain inhimillistä ja ehkä siihen voisi olla joku toinen tie. It's the chase enemmän kuin se juttu itsessään, se, että on jotain, mihin niin kuin pyrkii tai tavoitella niin kuin materiassakin. Niin, ja mitä sä oikeasti tarvit? Et sä välttämättä tarvii sitä kaikkea. Kyllä. Mutta hei, onko tähän loppuun mitään sellaisia asioita, mitä sä haluat droppaa? Niin kuin jotain asioita, mitä edes tuoda esille. Jos ei, niin kerrot sä, mistä sun tuotoksia näkee. Ensinnäkin mä tiedän, on Kari Tapio. Mitä muita ne niin kuin isoja niin kuin leffoja? Mistä noita näkee? Elisa Viihteestä varmaan. Wow. Elisa Viihteestä näkee. Shout out to Elisa. Muistakaa maksaa. Shout out to Elisa Viihde. Jos te haluatte nähdä vaikka Kalifornian Commando TV-sarjan, mikä on saanut suurta suosiota ja hyvän palautetta, niin Komedia Action, aina hyvä, niin multa saa ilmaisen linkin. Laittakaa mulle Instagramissa Tatu Sinisalo viestiä, niin saatte ilmaisen linkin, että pääsette näkemään sen sarjan. Kova. Olen suomalainen, on varmaan, se elokuva Kari Tapiosta on varmaan edelleenkin myöskin Elisa Viihteessä tai jossain muussa palvelussa. Ja onhan noita.
aina TV:stä välillä näkee kanssa ehkä. Joo. Mutta no. Instagramissa voi tulla kyselemään lisätietoja. Joo, menkää ihmeen seuraa. Ja pistän linkit tuonne alas YouTube-linkkiin. Niin tota, sit päästä katsoa Tatun juttuja enemmän. Joo. Ja mitä tähän loppuun? Kiitos, että tulit. Ja oli kiva tulla. Jos sulla on jotain, mitä sä haluat tuoda esille, jotain asioita, niin aina tänne vaan pistät vaan koodia tekstiin, niin sitten tota, pistetään podcast pyörimään. Just näin. Ja jos tarvitsee, että co-näyttelijä, you know me. Kerro niille, tiedätkö, että mä oon hyvä lumiikki. I will, man. Ja silleen parrakas lumiikki. Ai, nyt tarvittaisi parrakas nainen. Ai, muttakin, jää. Ei saa syrjiä. Ei saa. Ja sä et ois rodullistettu näyttelijä siinä, vaan saisit siinä sen takia, että sä oot lahjakas näyttelijä lumikkia. Niin, exactly. Mä koen, että mä oon lumikki. No ei, mut siis, joo, mut jätetään tää tähän. Tää oli hyvä setti ja tota, onnea ja menestystä. Joo, kiitos. Ja. Samoin, oli kiitos. Ilo tulla. Oli. Ja shoutout meidän Maitalle, Juha Laitinen. Oh! Niin meidän pitäisi kyllä joku päivä puhua vaan siitä, kuin hyvä niin opettaja niin kuin Juha on ollut. Juha Laitinen. Mikä se olikaan, esimerkillinen ihminen. Oli. Oletko nähnyt muuten Juhaa? Aina välillä siihen törmää, joo. Se oli hieno. Se on, hän on hieno. Varmaan tosi ylpeä äijästä. Hard to say. Pitäisi ehkä kysyä siltä. Joo. Mennään joku päivä yhdessä tsiikaan Juhaa. Mennään. Ai sä tiedät, missä se asuu? Ei, siis mä tiedän koulun, missä sä oot töissä. Missä? Onko se edelleen Myllypuros? Kyllä mä veikkaan. Shit. Kyllä pitäis varmaan. Mulla se numero, voidaan pistää joku meet-up tai tällainen. Pistetään. Sitten kun tää korona-juttu menee pois. Korona pilaa kaiken. Pilastaa koko podcastin. Lopetetaan tähän. Ei pilaa. Lähetään menemään. Tää loppu vähän vauhdikkaasti ja tota... Ei tässä muuta kuin kiitos Tatu mahtavasta haastattelusta ja onnea ja menestystä uralle. Toivottavasti nähdään sut mahdollisimman monta kertaa tuolla Valkokankaalla. Ja jos tää on eka kerta, että sä katot Khan Visionin ja tykkäsit tästä, niin käy ihmeessä pistää thumbs upia, seuraa mua somessa. Ja nykyään näitä voi kuunnella myös Spotifyssa tai iTunesin kautta. Joten käykää ihmeessä kuuntelee tai seuraa mua. Tää merkkaa mulle tosi paljon. Ja jos oot lojaali ja aikaisemmin käynyt täällä, niin tykkää säkin ja I appreciate that. Anyway, have a blessed day.